tervetuloa kaikille seuraan tätä Tunturiladun webinaaria. Tänne on kaikki tervetulleita ja tosiaan tässä niin sitten tämän alkuluennon aikana voi laittaa kysymyksiä sinne chattiin ja sitten niin voidaan laittaa siihen, kerrotaan sitten, jos laitetaan jossain vaiheessa äänestyksiä muutamasta asiasta, mistä Jarin kanssa etukäteen puhuttiin, niin nähdään vähän sitä, että minkälaista harrastuneisuutta ja minkälaisia ollaan nähty. Ja tosiaan Hanna-Mari, jos sanot muutaman sanan Tunturiladusta. Joo, hei, olen siis Hanna Sinilehto ja toimin täällä Pirkanmaalla Tunturiladun paikallisen kerhon puheenjohtajana. Tunturilatuhan on Suomenladun valtakunnallinen jäsenjärjestö ja erikoisalueena on retkeily, oikeastaan ainoa toimintamuoto on retkeily kaikissa sen muodoissa ja se sitten kattaa kaiken näköistä luonnossa liikkumista, retkeilyä monipuolisesti ja etelässä ja pohjoisessa kuljetaan. Me ollaan näitä webinaareja järjestetty nyt harvakseltaan varmaan parin vuoden ajan ja tavoitteena on ensisijaisesti tietenkin jakaa tietoa kiinnostavista retkeilyyn ja luontoon liittyvistä aihepiireistä. Ja kuten sieltä Tunturiladun nettisivuilta on näitä vanhoja tallenteita, niin sieltä voi käydä kurkkaamassa, niin aihekirjo on ollut varsin laaja. Ja toisena tavoitteena tietenkin on tehdä tunnetuksi yhdistystä, koska nämä webinaarit on kaikille avoimia. Kutsu on ihan julkisesti siellä meidän nettisivuilla. Ja kolmanneksi myöskin se, että kun ollaan valtakunnallinen yhdistys, niin ollaan laajalla alueella Suomenmaassa, niin on kiva, että meillä on yksi kanava, missä kokoonnutaan kaikki yhteen kuulemaan mielenkiintoisia esityksiä ja jakamaan kokemuksia näistä. Ja tämmöisillä saatesanoilla niin toivotan tervetulleeksi Jari Luomasen. Joo, eli Jari Luomanen tosiaan, hän on ammattilaistason valokuvaaja, joka on erilaisia luonnonilmiöitä kuvannut vuosikymmenien ajan, aktiivi mukana tähtitieteellisessä yhdistyksessä URSassa ja myös tuossa Taivaanvahti-havaintojärjestelmässä paljon kommentoi sinne ja myös postaa, lähinnä Instagram on hänen ykkösmediansa, jonka kautta hän julkaisee kuvia just tällä hetkellä. Ja sitten hänellä on tämä kirja ilmakehän ilmiöistä, joka nyt jo 8 vuotta sitten ilmestyi Ursalta ja varmasti löytyy useimmista kirjastoista, että sitä pystyy niin käydä katsomassa sieltä ja tutustua ja löytyy myös Ursan verkkokaupasta, eli käydään läpi ihan ilmakehän ilmiöitä laidasta laitaan. Meillä oli tuossa vajaa kuukausi sitten webinaari, missä oli yötaivaan ilmiöistä ja nyt sitten meillä on tästä päivätaivaasta ja revontulista ja mistä Jari sitten haluaakin kertoa. Ja muistakaa, että voitte laittaa missä tahansa vaiheessa sieltä niin chatin kautta kysymyksiä ja sitten niin ihan loppujen lopuksi niin voidaan ottaa ihan äänellä kysymyksiä ja sitten kommentteja ja kokemuksia, mitä kaikkea erikoista olette nähneet. Mutta nyt annan puheenvuoron Jarille. Kiitos paljon Mikko ja Hanna-Mari. Tosiaan on kiva, kun kutsuitte minut tänne ja tästä aiheesta on aina tosi hauska puhua. Toivottavasti mun ääneni tosiaan kuuluu hyvin ja aina kun pyydetään puhumaan näistä ilmakehän ilmiöistä, niin minulle itselle tulee vähän semmoinen olo, että mihinkähän sitä keskittyy, koska tämä ilmiökenttä on ihan hirmuisen laaja. Ja ne syntytavat, millä ilmakehässä näkyy erilaisia valoilmiöitä, muita ilmiöitä, ne on tavattoman moninaisia.
Ja mä ajattelin nyt tässä esityksessä lähteä liikkeelle hiukan, toivottavasti en liian puisevasti niistä perusteista, että minkälaiset tekijät on ikään kuin tämän valtaisan ilmiöpaljouden takana. Ja sen jälkeen kurkistetaan sitten joihinkin ilmiöihin aivan niin kuin erityisesti, ja voidaan myöskin keskittyä joihinkin sellaisiin asioihin, jos teillä on kiinnostusta aivan erityisesti johonkin tiettyyn asiaan. Mä oon itse ollut tähtiharrastaja ihan pikkupojasta alkaen. Koko ikäni oikeastaan harrastanut erilaista havainnointia. Mulla on ollut kaukoputkia ja mulla on ollut kiikareita ja mulla on ollut kameroita ja tietenkin omat silmät. Ja jos ajatellaan tätä tällaista harrastamisen kenttää ja varsinkin jos mainitaan tähtiharrastus, niin tämä on siitä kiva tämä ilmakehän aihealue, että nämä ilmiöt, mitä me tässä nyt käydään läpi, niin niiden havainnointi ei vaadi mitään kalliita laitteita, ei mitään kalliita kaukoputkia eikä mitään sellaisia satsauksia. Omat silmät riittää ja kännykkäkameralla tänä päivänä saa jo aivan valtavan hyviä kuvioita ja myöskin videoa. Eli tämä on sellaista seurakuntaa tuolla taivaalla, mikä on ihan kaikkien ulottuvilla. Eikä välttämättä tarvitse lähteä mihinkään maailman ääriin. Tosin jos te olette Lapissa vaelluksella, niin teillä on hyvät mahdollisuudet nähdä siellä jotain, mitä ei välttämättä etelässä näe. Esimerkiksi vaikka nyt juuri revontulia tai esimerkiksi jotain jääsumuhalloja saattaa tulla vastaan siellä. Ja lähdetään tästä liikkeelle, ja nyt tämä on hankala, että mun täytyy mennä tänne esitykseen ja vaihtaa diaa ja sitten palata tähän ruutuun. Ja tosiaan mä ajattelin, että mä niin kuin vähän nostan esille yleisellä tasolla, että minkälainen se on se ilmiöiden monimuotoisuus ja paljous tuolla taivaalla, millaiset tekijät vaikuttaa siihen, että ne syntyy tai siihen, että ne on erityisen hienoja ja kauniita. Havaitsemiseen liittyviä juttuja, ja jos teillä on kiinnostusta, niin voidaan myöskin jutella valokuvauksesta, että mä oon ikäni kuvannut näitä ilmiöitä. Ja tosiaan tämä pointti, mikä mulla onkin tuossa viimeisenä pallukkana, joka on näköjään nyt tuommoinen soikio. Mä en tiedä, nämä diat meni ihan hassusti, kun mulla ei ole nyt PowerPointia omalla koneella, ja sitten mä teen näitä Google-slideissa, ja nyt nämä on sitten OpenOfficessa avattu. Niin täällä voi olla jotain yllättävää näissä dioissa, mutta ei anneta se hämätä. Mutta oikeasti kysykää heti, laittakaa chattiin, jos tulee mieleen jotain, mitä haluatte kysyä. Ja jos mä en huomaa sitä, niin Mikko tai Hanna-Mari voi sitten pyytää, että hei Jari, huomasitko tuommoisen jutun. Palataan tähän valokuvausasiaan sitten, jos teillä on siihen mielenkiintoa. Tässä on tämmöinen kamerahässäkkä. Tämä oli 17.3.2015, kun oli oikein valtava hieno revontuliyö, niin silloin kuvasin 3 kameralla. Tämä on myöskin vähän niin kuin taustotukseksi, että minä olen tässä mennyt vähän niin kuin kameran orjana kyllä pitkän aikaa, mutta nautin myöskin siitä hetken tunnelmasta ja siitä visuaalisesta kokemuksesta, mikä näihin ilmiöihin liittyy. Mutta mennäänpä nyt sitten tähän, eli jos me ajatellaan ilmakehää ja sen ilmiöitä, eli meillä on siellä sateenkaaria, meillä on siellä sumukaaria, siellä on revontulia, haloilmiöitä, erilaisia kehäilmiöitä, auringonlaskun kauniita värejä, ruskon muita värejä, meillä on ruskoa, meillä on vastaruskoa, meillä on hämärän säteitä, vastahämärän säteitä, kaikenlaisia mielenkiintoisia ilmiöitä. Ja ennen kuin mennään niihin lähemmin, niin mä ihan siis lyhyesti, ja toivottavasti ei kukaan nukahda tässä kohtaa jo, mutta ajattelin mainita vaan siis tästä, että tämän kaiken monimuotoisuuden takana on tämä ilmakehä. Siinä on mun lentokoneesta näppäämä kuva, missä näkyy sinitaivasta ja pilviä alapuolella. Ja tämä meidän planeetan ilmakehä on aivan siis fantastinen juttu siinä mielessä, että se ensinnäkin mahdollistaa sen, että me pidetään tässä tätä webinaaria ja keskustellaan näistä asioista ja maapallolla on ylipäätään voinut kehittyä elämää. Ja se ilmakehä siis se suojelee elämää ja siinä tapahtuu jatkuvasti aivan hirmuinen määrä erilaisia asioita ja se on hyvin hauras systeemi myöskin. Ilmakehässä on erilaisia kerroksia riippuen siitä, kuinka korkealla maan pinnasta me ollaan.
Ja erittäin iso asia siinä on se, että ilmakehä toimii jatkuvasti tämmöisenä veden kuljettimena, eli meristä ja järvistä ja kaikenlaisista vesistöistä maan pinnasta haihtuu kosteutta, joka sitten ilmakehässä tiivistyy pikkupilvipisaroit ja näkyy pilvinä, jotka sitten sataa pelloille ja maille ja mannuille ja mahdollistaa tosiaan sen, että meillä on kasvillisuutta ja elämää. Mutta sen veden ohella siellä ilmakehässä on jatkuvasti lukematon määrä erilaisia pieniä hiukkasia. Siellä on pölyä, siellä on kaikenlaista töhkää ja höhää, siellä on saastehiukkasia, siellä on jos jotakin. Ja kaikki nämä vuorovaikuttaa sitten valon kanssa. Eli kun aurinko paistaa ilmakehään tai kuu paistaa tai ihmisten tekemät lamput valaisee ilmakehään, niin siellä tapahtuu sitten valon suunnan muutoksia, taittumista, heijastusta ja tällaista niin sanottua diffraktioa, voidaan siihen palata myöhemmin, eri tavoin. Ja tästä, että kun valo sitten vuorovaikuttaa näiden ilmakehän hiukkasten kanssa, tyypillisesti vesipisaroiden ja jääkiteiden kanssa, niin syntyy koko lailla valtava joukko erilaisia ilmiöitä. Mutta sitten tietysti maapallo on myöskin planeetta, joka kiitää avaruudessa jatkuvasti aivan tajutonta vauhtia, ja maapallon akselin asennosta ja kiertämisestä auringon ympäri johtuu sitten se, että meillä on myöskin vuoden ajat, meillä on vuorokauden ajat ja sen lisäksi jatkuvasti maapallo ilmakehä ja magneettikenttä vaikuttaa sitten tämän lähiavaruuden kanssa. Ja tästä seuraa esimerkiksi revontulet, nähdään meteoreja taivaalla ja tällä tavalla. Eli tämä ilmakehän kokonaisuus, se on valtavan laaja ja kiehtova, mutta pääasiassa nämä erilaiset ilmiöt liittyy siihen, että siellä on joitain hiukkasia, mihin valo osuu, ja sitten se valon suunta muuttuu eri mekanismien vuoksi. Sitten on tietysti ihan toi sinitaivas. Siinäkin valovuoro vaikuttaa, eli kun aurinko paistaa ilmakehään, niin se osuu ilmakehän kaasumolekyyleihin. Katsotaan hetkinen, mä voisin mennä seuraavaan diaan tässä. Niin sitten me tullaan tähän, että valo on tämmöistä sähkömagneettista säteilyä, missä on erilaisia aallon pituuksia. Ei sukelleta tähän sen syvemmin, mutta tässä te hiukan näette sitä, että eri värit on ikään kuin vaan eri mittaista aaltoa siinä sähkömagneettisessa säteilyssä, mitä valo on. Ja tästä aallonpituudesta johtuen se valo sitten taittuu eri tavoin. Ja sininen taivas esimerkiksi on seurausta siitä, että koska nämä lyhyet aallonpituudet, eli sininen valo, kaikkein herkimmin muuttaa suuntaansa, niin sitten kun se auringon valo osuu sinne ilmakehän kaasumolekyyleihin, niin todennäköisimmin ne siniset valonsäteet sitten poikkeaa suunnastaan. Ja tämän takia me nähdään taivas sinisenä. Myöskin ihmissilmä on herkempi näille aallonpituuksille, sinivihreille, mikä korostaa sitä vaikutelmaa. Mutta niin tämä on niin tavallaan se setti ja se paletti, mistä me lähdetään liikkeelle. Ja tänä päivänä me tunnetaan koko lailla hyvin oikeastaan kaikkien näiden ilmiöiden syntytavat ja niiden ikään kuin tieteellinen perusta, mutta vielä on tänäkin päivänä kysymyksiä, joihin ei ole täsmällistä ratkaisua. Esimerkiksi me ei tunneta ihan kaikkien haloilmiöiden syntytapaa. Me toki tiedetään, että ne syntyy, kun auringonvalo osuu jääkiteisiin, mutta me ei tarkkaan tiedetä, että millainen se kide ehkä on. Niin tai näin, tällainen tämä kokonaisuus tässä on. Ja nyt sitten niin kuin klassinen esimerkki siitä, että millaista valo on tosiaan se, että kun valkoinen valo, vaikka auringon valo, osuu tämmöiseen lasiprismaan. Minä tilasin netistä tuommoisen halvan lasiprisman, mikä näkyy tuossa kuvassa. Ja laitoin sen olohuoneen pöydälle. Sitten laitoin taskulampun tänne oikealle ja valasin täältä tätä, rajasin sitä taskulampun valokeilaa 2 kartonkiarkilla, että sain tämmöisen terävän valokeilan tähän. Ja kun se taskulampun valo osuu tähän prismaan, niin se taittuu sinne ja muuttaa suuntaansa. Ja kun se tulee tästä yhdestä sivusta ulos, niin te näette, että tämä valkoinen valo, mikä täältä tulee, hajoakin erilaisiin väreihin. Ja tämä väreiksi hajoaminen johtuu nyt nimenomaan sitten siitä, että meillä oli
tässä valossa näitä erilaisia aallonpituuksia, eli valkoinen valo koostuu kaikista näistä eri väreistä. Ja tällaisella tempulla, yksinkertaisella lasiprismalla, me saadaan nämä värit sieltä sitten esiin. Ja tästä on seurausta esimerkiksi sateenkaarin värit luonnollisestikin. Vesipisarassa tapahtuu samankaltainen taittuminen. Ja niin kuin me nähdään tässä, niin kun täältä tulee tämä valkoinen valo tähän prismaan, niin eniten taittuu juuri nämä siniset värit ja vähiten sitten nämä punaiset. Eli tämä on ihan tämmöinen juttu. Tästä seuraa se, että me nähdään hyvin monenlaisia värejä ja ilmiöitä voidaan nähdä taivaalla, koska valo käyttäytyy tällä tavalla, että kun se ilmasta tulee ja osuu toisenlaiseen väliaineeseen, tässä tapauksessa lasiin, mutta tämä voisi olla myöskin vesipisara tai jääkide, niin sitten se muuttaa suuntaansa ja kimpoilee eri suuntiin eri tavoin. Se on ihan näin. Ja mulla on tässä nyt sitten lista erilaisia ilmiöitä, mitä ilmakehässä voidaan nähdä, ja ne on kaikki aivan valtavan kiehtovia, elämyksellisiä ja aivan tavattoman kauniita, varsinkin kun sitten käyttää aikaa ja ikään kuin tulee tietoiseksi näistä ilmiöistä, niin niitä huomaa enemmän. Ja mitä enemmän niitä huomaa, sen todennäköisemmin jonain päivänä tulee se hetki, että joku aivan valtavan kirkas tapaus sattuu kohdalla. Täällä on haloilmiöitä. Onko tuttu ihmisille? Tässä on nyt hankala vastata livenä, kun me ei olla ihan silmätysten, mutta olettaisin, että aika monet on nähnyt. Haloilmiöstä tyypillisin on rengas auringon ympärillä tai kuun ympärillä, semmoinen laaja rengas, ei semmoinen, mikä on ihan siinä auringossa tai kuussa kiinni. Sitten meillä on sateenkaaria, meillä on myöskin sumukaaria ja sumussa näkyy erilaisia kehiä. Sumussa näkyy myöskin tällaisia ilmiöitä kuin klooriat ja koronat. Me mennään niihinkin tässä vielä hyvinkin. Maan pinnalla olevissa kastepisaroissakin näkyy valoilmiöitä. Olette ehkä joskus pongannutkin niitä. Sitten on niin sanottuja väripilviä, meillä on kangastuksia, meillä on valaisevia yöpilviä, meillä on myöskin helmiäispilviä. Ja tämä esitys tuli siitä kivaan ajankohtaan, että oliko se nyt eilen havaittiin Pohjois-Suomessa laajoilla alueilla helmiäispilviä. Oikein siis todella mahtavia, kauniita, värikkäitä helmiäispilviä. Kuinka moni näki niitä? Hei, ja nyt mä huomaan, että tänne on tullut kysymyksiä kiinni. No niin, valokuvaus ja kuvan käsittely kiinnostaa kyllä, hyvä juttu. Ja sitten Hanna-Mari on kysynyt justiin pohjoisen sinisempi taivas, niin tästä tätä asiaa. Ja että kuinka sininen taivas on, niin mä voisinkin oikeastaan siitä kertoa. Katsotaan, jos me mennään ihan hetkeksi, hypätään tänne tällaiseen kohtaan, missä mulla on kuva, mikä on otettu kalansilmäobjektiivilla. Ja toivottavasti kukaan ei saa migreeniä, mä en nyt osaa mennä kuin yksi kerrallaan näitä. Niin tässä me nähdään sinitaivas. Ja tämä kuva on otettu suoraan ylöspäin sellaisella objektiivilla, mikä kuvaa 360 astetta joka suuntaan. Eli tätä kuvaa reunustaa täällä. Tuossa on aurinko hyvin matalalla horisontissa ja täällä menee horisontti sitten. Itse asiassa se on tässä, kävelin keskelle peltoa, sellaista traktoriuraa pitkin ja tämä pelto reunustaa sitten tätä kuvaa. Tässä on sitten taas suoraan sivulle otettu kuva. Ja me nähdään, että kun aurinko paistaa täällä, niin siitä tasan 90 asteen etäisyydellä taivas on sinisimmillään. Eli sieltä 90 asteen etäisyydeltä auringosta siroaa kaikkein eniten tätä sinistä valoa. Ja sitten se muuttuu maitomaisemmaksi täällä lähellä horisonttia. Se on aika monimutkainen prosessi. Siihen liittyy tällainen sitten moninkertainen sironta, jossa ne värit taas sekoittuu toisiinsa ja muuttuu lähemmäksi sitä alkuperäistä valonlähteen väriä. Mutta kun meillä on oikein puhdas ilmakehä, niin silloin me usein nähdään hyvin kirkkaita sinisiä. Ja jos katsoo tänne suoraan ylöspäin, mitä ihmiset tosin valitettavasti ei useinkaan tee, niin me voidaan nähdä tosiaan pohjoisessakin, kun aurinko on matalalla taivaalla, niin hyvin,
hyvin syviä sinisiä värejä. Mutta toisaalta tämän ilmiön vastapuoli on se, että jos me lähdetään etelän matkalle ja aurinko paistaakin täältä niin kuin melkein keskeltä taivasta, niin sitten se syvän sinisin alue onkin täällä aika lähellä horisonttia. Ja siksi, kun etelän lomakohteissa ottaa kuvan, niin saattaa näyttää, että voi täällä on taivas niin mahdottoman sininen, mutta se on se sinisin kohta vaan sitten eri paikassa taivasta siellä, kun aurinko on korkealla jossain etelän lomakohteessa. Se, mikä pohjoisessa puoltaa erittäin syviä, kauniita sinisiä, on se, että siellä ilmakehä on tyypillisesti erityisen puhdas. Siellä ei ole niin paljon pölyä ja muuta tämmöistä hiukkasta ilmakehässä, mikä sirottaisi valoa. Että jos me katsotaan vaikka uutiskuvia jostain Intiasta, niin usein laskeva aurinko on aivan semmoinen syvänpunainen kekäle vaan siellä horisontissa. Ja taivas on semmoinen hailee vaalean sininen. Se johtuu siitä, että siellä on hyvin paljon, voi olla saastehiukkasia, voi olla pölyhiukkasia, jotka sitten ikään kuin sotkee sitä näkymää. Ja nyt mä pompin sitten taas tänne, pankaa silmätkin, jos teillä on taipumusta tämmöiseen johonkin migreeniin, mä joudun nyt vähän tällään pomppimaan, mutta tällä tavalla se sininen taivas käyttäytyy. Ja tosiaan mä itse harrastajana ja valokuvaajana, niin voi sanoa ehkä, että ajallisesti kaikista niistä varmastikin tuhansista tunneista, mitä on luonnossa viettänyt retkillä, ja usein ihan siis nimenomaisesti näiden ilmiöiden perässä liikkuen ja niitä jahdaten suorastaan. Osa näistä ilmiöistä voi suorastaan niin kuin jahdata, että pääsee näkemään jotain huimaa, niin isoimman ajan mä oon käyttänyt varmaan haloilmiöiden parissa. Haloilmiöt muistuttaa siis sateenkaaria, mutta ne tosiaan syntyy siitä, kun auringonvalo osuu jääkiteisiin eikä vesipisaroihin. Ja niistä mä mielelläni kyllä kerron. Ja sitten olen myöskin jahdannut aika paljon revontulia ja kuvannut niitä tosi paljon, mutta ei oikeastaan mikään näistä ole sellainen, mitä voisi ylen katsoa. Ei todellakaan, nämä on kaikki valtavan kauniita. Ja mielenkiintoista näissä on se, että me saatetaan nähdä jotain yleisimpiä haloilmiöitä satoina päivinä vuodessa. Joku yksinkertainen kehä, me nähdään käytännössä joka yö, kun kuu on taivaalla. Me nähtäisiin se myöskin auringonvalossa, mutta aurinko on niin sokaisevan kirkas, että me ei luonnollisestikaan tulla katsoneeksi niin lähelle aurinkoa. Ja jotkut näistä on siis tavattoman yleisiä, mutta sitten joskus voi tulla vaikka kerran 10 vuodessa tai vaikka kerran 100 vuodessa se hetki, että tapahtuu jotain aivan poikkeuksellista. Ja saattaakin tulla tilanne, että taivas on täynnä ristiin rastiin meneviä erilaisia valkoisia tai värillisiä kaaria, ja haloilmiöt täyttää ihan koko taivaan. Esimerkiksi 1920-luvulla Kuusankoskella tapahtui tämmöinen ihme, ja aikalaiset kertoo sitten muistiinpanoissaan ja lehtijutuissa kerrotaan siitä, että ihmiset keskeytti työnsä ja meni suurin joukoin pihalle katsomaan, että mitä taivaalla tapahtuu. Jotain niin käsittämätöntä tapahtuu siellä. Me ei voida koskaan tietää. Huomenna voi olla se päivä, että niin tapahtuu uudestaan. Puhutaan suurista historiallisista Rooman näytelmistä. On puhuttu sodista, joissa hyökkäyksiä on peruttu, kun taivaalle on syntynyt suuri risti, mikä on ollut auringon pilari, ja sitten horisonttirengas, mikä on muodostanut kauniin ristin sinne taivaalle. Ja tällä tavalla. Et historiaa täplittää tällainen melkein maagisten päivämäärien jono, missä on tapahtunut jotain ihan erityistä. Eikä meidän tarvitse kun katsoa ylös, ja meidän elinaikana kyllä jonain päivänä tulee se hetki, että mekin nähdään jotain aivan käsittämätöntä. Varsinkin jos asiaan paneutuu ja muistaa katsella ylös. Mutta mennään eteenpäin. Tuleeko tässä kohtaa jotain mieleen, ennen kuin mennään noihin haloilmiöihin pikaleesti? Tuleeko kellekään mieleen mitään kysyttävää? Ei taida tulla. Ei ainakaan kuulu tänne. Mä toivottavasti... Hetkinen, nyt mä saan tuon chatinkin tuosta taas auki. Joo, hyvä. Mennäänkö siis haloilmiöihin? Ja nyt mä taas jumppaan itteni tänne
tänne. Oho, tässä onkin nyt käynyt. No juu, tässä mulla on, piti olla kuvattuna kauniita jääkiteitä. Tämä on pysynyt suurin piirtein ehjänä. Ja tämäkin on pysynyt suurin piirtein ehjänä, mutta tämä kide on näköjään hajonnut tällaisiksi viivoiksi, kun mä näytän sitä nyt tässä sovelluksessa. Mutta pointtina on siis se, että jääkiteet on tyypillisesti perusmuodoltaan kuusikulmaisia. Ja se johtuu siitä, että kun vesi jäätyy, eli ne vesimolekyylit järjestyy tällaisesta niin kuin vilkkaasti liikkuvasta muodosta tämmöiseen kiinteämpään muotoon, eli ne lukittuu suhteessa toisiinsa, kun lämpötila putoaa. Niillä ei ole enää energiaa jatkaa tätä liikettä vapaasti niin kuin sulan veden olomuodossa, vaan ne jäätyy jääksi. Niin se veden kiderakenne, jäätymisessä tapahtuu aina kiteytymistä, ja se vesijään kiderakenne on syvimmältä olemukseltaan kuusikulmainen, ja silloin syntyy tämmöisiä kuusikulmaisia kiteitä, joilla voi olla joku paksuus. Ne voi olla tämmöisiä ohuita kiteitä tai vähän paksumpia kiteitä, tai sitten tässä piti olla, tämä on hajonnut tämä kide tässä piti olla sellainen niin kuin lyijykynän pätkää muistuttava, vähän niin kuin pitkulaisempi kuusikulmainen kide. Ja te näettekin tässä, että kun niillä kiteillä on tämmöisiä kulmia, tyypillisesti nimenomaan se kuusikulmainen muoto, niin kun valo osuu kiteen johonkin reunaan, niin se kulkee sen läpi tietyin tavoin. Ja se muuttuu taaskin valkoisesta valosta värilliseksi valoksi ja muodostaa johonkin kohtaan taivasta kirkkaan läikän. Tässä kiteessä näkyy hyvin tavallisen, oikein siis ihan kaikkein tavallisimpia halomuotoja, eli sivuauringon valonkulku. Ja mä näytänkin kohta teille kuvasta, että kun valo osuu kiteeseen näin, niin syntyy se auringon vasemmalla puolella oleva sivuaurinko, missä näkyy sitten myöskin värejä. Joskus ne valot tietysti heijastuu ihan vain tästä kiteen päätöpinnasta, ja silloin se ei hajoa väreihin, eli silloin meillä voi olla myöskin ihan vitivalkoisia haloja taivaalla. Ja toisinaan, kun se valonsäde kulkee täällä kiteen läpi, niin tämä kumoutuu, tämä väreihin hajoaminen, ja täältä tuleekin valkoista valoa sitten ulos. Ja toden totta, tästä seuraa aivan valtava ilmiöjoukko. Me tunnetaan tänä päivänä muistaakseni jo lähemmäs 150 erilaista haloilmiötä, joilla kaikilla on aivan omanlaisensa valon kulku jääkiteen läpi. Ja sitten ne kiteet voi tosiaan pudota eri asennoissa, ja ne voi pyöriä ja heilua ja keikkua, ja kaikki tämä hiukan vaikuttaa sitten siihen ilmiösuun, mitä taivaalla näkyy. Ja mä näytän tässä vielä ihan livenä, nämä on mun itse mikroskoopilla ottamia kuvia halonäytelmistä. Nämä on otettu kovalla pakkasella, silloin se kidekuvaus on ainakin minulle kaikkein helpointa, kun ne ei sula heti käsiin. Ja tässä nähdään nyt sitten, tässä esimerkiksi on tällainen hyvin kaunis laattakide, mitä oli tuossa kaaviokuvassa edellisessä diassa. Ja tässä on sitten semmoinen, mikä muistuttaa vähän enemmän sitä pitkulaista lyijykynän pätkää. Mutta sitten niin kuin aina luonnossa, niin ei useinkaan ole ihan tämmöisiä ideaalikiteen muotoisia, vaan sitten sinne tulee kaikenlaista muuta kasvustoa riippuen siitä, että minkälaisissa olosuhteissa, lämpötilassa ja kosteudessa se kide sitten ilmakehän läpi liikkuu ja millä tavalla se sitten kasvaa. Eri lämpötiloissa tulee aina erilaisia kiteitä. Ja sitten, no tässä on, mä otin tämän mukaan ihan vaan, koska tämä on minusta niin kaunis kuva. Tässä näkyy tämmöinen niin kuin tähtimäinen sektorilaatta. Tämä ei enää muodosta oikein kummosiakaan haloilmiöitä, korkeintaan semmoisia pilareita, mitä näkyy pakkasöinä sitten kaupunginvalojen yllä. Ja tässä vielä oikein iso jääkide. Mutta tässäkin te näette, että vaikka tämä on kasvanut, tämä on kulkenut siis aivan erityisen otollisten kosteus- ja lämpötila-alueiden läpi tämä kide, kun se on pudonnut taivaalta. Ja niinpä täällä keskellä, kun on tämä kaunis kuusikulmainen kide, mistä se on saanut alkunsa, niin sen ympärille on tullut jos jonkunlaista vartta ja sakaraa ja muuta, mutta ne kaikki kaiuttaa tätä kuusikulmasta muotoa kuitenkin. No, tässä on lyhyesti tosiaan siitä, että haloilmiöt syntyy jääkiteissä eikä vesipisaroissa. Ja katsotaanpa vielä tämäkin tässä välissä, eli
näitä jääkiteitä sitten voi olla kuumimpanakin kesäpäivänä taivaalla, koska nämä pilvet on niin korkeilla yläpilvet. Nämä voi olla 8-90 kilometrin korkeudessa, ja siellä voi olla tosi kova pakkanen, vaikka maanpinnalla olisi helle. Talvella sitten joskus se jääsumu laskeutuu lähellekin maanpintaa, ja me voidaan nähdä haloja niin lähellä, että tuntuu, että niitä voisi koskettaa. Ja sitten kun ne kiteet sataa pinnoille, niin joskus me nähdään ihan pinnalla tämmöisiä pintahaloja. Tämä on niin kuin hirveän monimuotoinen tämä ilmiöjoukko. Ja tässä me nähdäänkin tämmöisen näkymän, olette varmasti nähnyt ihan kaikki joskus kovana pakkasjaksona, eli oikein kun on kylmää ja sitten kaupunkien liepeillä, asutuskeskusten liepeillä ilmaan purkautuu jatkuvasti kosteutta, varsinkin lämpövoimaloista, ylipäätään asutuksesta. Ja tällä tavalla niin se on otollinen hetki, että näitä kiteitä syntyy paljon. Ja tässä ne sitten heijastaa näitä lamppujen valoja. Kauniisti ne kiteiden alapinnat ja syntyy tämmöisiä teräviä, kauniita valopilareita sen kaupunkimaiseman yllä. Tämä on siis erittäin tavanomainen ilmiö kovien pakkasjaksojen aikana. No sitten tässä on vielä harvinaisempi ilmiö, eli tässä nyt ei näy itse aurinkoa tässä kuvassa ollenkaan. Aurinko jää tänne kuvan alan ulkopuolelle. Tässä näkyy vasen sivuaurinko ja se synnyttää vielä oman sivuaurinkonsa. Ja tämä on ihan hirveän harvinainen tilanne, että näitä ei moni aktiivinen harrastajakaan näe koko elinaikanaan. Mutta minä olen nähnyt kahdesti ja tällä reissulla oli mukana myöskin Marko Mikkilä, joka on Suomen ilmakehäharrastajien ja asiantuntijoiden semmoista grand old man cardia, niin kuin minäkin jollain tavalla ainakin itsekin. Ja me oltiin yhdessä tällä retkellä, kun tämä tilanne kuvattiin. Mutta joo, ja nämä muuttaa muotoonsa myöskin sen mukaan, että millä korkeudella aurinko on, ja siksi tämä erilaisten halomuotojen lukumäärä on sitäkin suurempi, koska joku yksittäinen halo voi näyttäytyä matalalla auringolla tällaiselta, niin kuin tässä niin sanottu ylläsivuavakaari, mutta kun aurinko nousee korkeammalle, niin siitä tuleekin tämmöinen aurinkoa kehystävä kaari. Se muuttaa muotoonsa ihan kokonaan. No sitten tässä on näitä halomuodoista, että niitä on paljon, mä näytän mieluummin kuvan, ja tässä on tämmöinen tietokonesimulaatio tietynlaisilla jääkiteillä tehtynä. Ja te voitte kuvitella, että tämä olisi nyt samanlainen kuva kuin mitä mä näytin sinitaivaasta, että on kuvattu suoraan ylöspäin. Ja tässä tapauksessa aurinko on täällä, ja sitten sen auringon ympärille syntyy valtava määrä erilaisia eksoottisiakin halomuotoja. Ja jos panitte merkille sen kuvan, mikä oli tässä tämän webinaarin kutsussa, niin siinähän se hahmo etualalla tarkasteli tosiaan taivasta ja siellä näkyi tämmöinen justiinsa monimuotoinen halonäytelmä, missä näkyy kaikenlaisia ristiin rähtiin taivaalla meneviä kaaria. Ja varsinkin jos te liikutte pohjoisessa ja varsinkin laskettelukeskusten liepeillä, niin teillä on hyvät mahdollisuudet päästä tällaisia näkemään. Se, miksi niitä näkyy laskettelukeskusten liepeillä, on ihan niin kuin oma niin kuin tarinansa, ja voidaan mennä siihenkin jossain kohtaa tässä, jos haluatte. Siinäkin on, ne laskettelukeskusten lumitykit ei tuota tämmöisiä valmiita kiteitä, mutta ne tuottaa sellaisen olosuhteen, missä on mahdollisuus, että syntyy erityisen laadukkaita jääkiteitä, ja siksi niissä näkyy näitä hienoja, kaikkein monimuotoisimpia haloilmiöitä sitten usein talvisaikaan. Tässä on vähän toisenlainen perspektiivi tai projektio, että täällä oppista, nyt minä sekoilen, täällä keskellä on, täällä keskellä on havaitsija, jota ympäröi horisontti, ja sitten tässä päällä on taivaan pallo, ja tässä meillä näkyy aurinko, ja sitten ne levittäytyy ihan ympäri koko sitä taivaan palloa, niin sanotusti nämä haloilmiöt useinkin. Eli tällaisia meillä on. Tässä on nyt sitten ihan tosiaan kesällä kuvattu yläpilvissä näkynyt tämmöinen kaunis halonäytelmä. Ja tässä näkyy aika monta erilaista halomuotoa. Nämä on mielenkiintoisia ja parhaimmillaan aivan henkeä salpaavia näkyjä.
Ja itse asiassa mä en malta olla näyttämättä nyt sitten tässä kohtaa niin yhtä videoa. Ja katsotaan, kun mä haen sen meille täältä valmiiksi, niin mä näytän teille, että minkälaisia nämä näkymät voi olla ihan sitten livenä. Mulla on täällä tämmöinen videopätkä ja mä avaan sen teille tähän näkyviin ja katsotaan, miten se onnistuu. Eli nyt mä jaan sitten sen ikkunan. Otetaan se tuohon. Taitaa näkyä nyt tämmöinen niin kuin ikkuna toivottavasti. Ja minäpäs laitan tämän videon käyntiin. Ja ennen kuin mä laitan sen käyntiin, niin mä kerron teille, että tämä on kuvattu toissa talvena Jämsässä Himoksen suunnalla. Ja siellä oli keskellä yötä hyvin sankka tämmöinen jääsumu. Eli näitä jääkiteitä vilisti miljardeittain lähellä maanpintaa. Ja mä oon laittanut keskelle peltoa kirkkaan lampun, koska aurinko ei paistanut, niin täytyy viedä se oma aurinko mukana. Ja sitten sitä lamppua peittää tämmöinen suodatin, että ei kamerassa tulisi niin paljon linssiheijastuksia ja muita. Ja tämä on aivan reaaliaikainen video, tältä se paljalle silmällekin näytti. Ja minäpäs laitan se pyörimään, eli hetkinen. Mitenkäs se nyt sitten onnistuu? Onko mä... Hetkinen. Tuliko tämä näkyviin? Joo, näkyy se. Hyvä juttu. Eli tässä keskellä yötä tosiaan se lampun valo paljastaa, että tämmöisiä kristallin kirkkaita, kauniita jääkiteitä leijuu ilmassa miljardeittain. Mä en edes tiedä, kuinka iso luku se on jossain useamman neliökilometrin alueella, mutta kyllä me puhutaan miljardeista, ellei sadoista tai tuhansista. Ja tässä sitten näkyy näitä erilaisia haloilmiöitä. Ja katsotaanpas se vielä tuosta uudestaan. Ja tässä, mikä me nyt sitten nähdään, on, tässä näkyy, auringon pilari, täällä näkyy yllä sivuava kaari, tässä näkyy horisonttirengas, tässä näkyy sivuauringot, mitkä on venähtänyt sen takia, että mä käytän tämmöistä lamppua. Ja näitä ihan samoja ilmiöitä näkyy sitten myöskin luonnollisilla valonlähteillä, auringon ja kuun valossa. Eli kun te näette siellä kesätaivaalla jonkun kauniin halonäytelmän, niin siellä pilvessä on tällaista. Siellä on tämmöinen meininki. Siellä menee niitä yksittäisiä jääkiteitä mennä vilistää vaikka kuinka paljon. Ja se on kyllä hurja juttu, että tämmöisiä olosuhteita pääsee sitten näkymään. Mäpä hyppään takaisin tuonne mun diaesitykseeni, joka on tuolla. Ja eli tässä, vaikka tämä on kesäpäivänä kuvattu, niin täällä korkealla yläpilvessä on näitä jääkiteitä pilvin pimein. Kirjaimellisesti, vaikka pilvi ei olekaan pimeä, mutta siellä niitä tosiaan mennä vilistää ja siitä sitten tämä halonäytelmä syntyy. Ja tosiaan ei tarvitse mennä laskettelukeskusten rinteelle, eikä tarvitse mennä seisoon keskelle peltoa minkään lampun kanssa, vaan joskus näitä voi näkyä kauniina kesäpäivänä, talvipäivänä, ihan milloin vaan, auringon tai kuun valossa. Ja parhaimmillaan ne on aivan henkeä salpaavia näkyjä, aivan siis fantastisia. Ja usein sitten, kun tulee joku aivan siis uskomaton näkymä, niin kuin nyt vaikka tässä, niin tämä on kuuvalossa. Mulla on varren päässä tämmöinen suodatin, ja tämä ei tee mitään muuta kuin estää linssiheijastuksia tässä kohtaa. Eli kuu on tässä valonlähteenä, ja tällaisia näkymiä sitten joskus tulee, mitkä saattaa olla suorastaan historiallisia. Tämä näytelmä oli siinä mielessä historiallinen, vaikka nyt itse sanonkin, kun itse kuvasin, että tässä on ensimmäistä kertaa kuvassa täydelliset tämmöiset Wegenerin vasta-aurinkokaaret, mitkä kiertää ihan kauttaaltaan läpi taivaan. Ja tämmöisiä ei ollut ennen tätä niin sitten kuvattukaan koskaan, ainakaan tiettävästi. Tässä saattaa päästä näkemään myös jotain hyvin ainutlaatuista.
No, Suomessa näitä näkyy parhaiten keväisin. Usein puhutaan huhtikuusta, mutta käytännössä toukokuukin on sitä erittäin hyvää aikaa. Jääsumuja on sitten varhemmin keväällä ja tietysti pitkin talvea pakkasjaksoilla. Näitä voi tarkastella sitten. Esimerkiksi Tampereen Ursalla on tosi hyvät nettikamerat, ja jos tulee oikein hyvää keliä, niin kyllä ne kaupungin pilarit sitten niistä erottuu, tai vaikka tieliikennelaitoksen näistä kelikameroistakin. Täytyy tässä mainita aina tästä silmien suojauksesta, että aurinko ei tietenkään saa koskaan katsoa suoraan. Tässä Marko Mikkilä antaa taidonnäytteen, eli auringonlasien läpi. Se on mukavampaa, mutta näitä kirkkaita haloja tarkastella. Me oltiin tässä Sotkamossa. Hetkinen, kun näppäsin tämän aurinkolasikuvan ja suoraa aurinkoa tosiaan kohti ei saa näin niin aurinkolasien kanssa tietenkään katsoa, minkä varmasti kaikki ymmärrättekin. Hyvä tapa on myöskin käyttää tällaista kuperaa peiliä, joka viedään oman pään varjon taakse ja sitten se tiivistää tämä kupera peili sen koko taivaan näkymä. Ja tässä näkyy aivan erityisen hienosti ja yksityiskohtaisesti sitten näitä halomuotoja. Nämä on tämmöisiä miksejä, jos oikein haluaa isosti sitten syventyä asiaan. Palataan näihin valokuvaukseen liittyviin asioihin sitten myöhemmin, jos meille aikaa jää. Tässä lyhyesti vielä näitä voi myöskin simuloida, ja tämän tietokonesimulaation ansiosta me ymmärretään entistä paremmin, että miten nämä erilaiset haloilmiöt syntyy. Tässä oli vuonna 2003 tämä kaunis halonäytelmä, mistä on tuo ylempi kuva, ja alla on sitten sen simulaatio. Ihan Tampereella kuvattu. Jääsumua oli tässä, eli oli kevät-talvinen päivä. Sitten vastaavasti meillä on täällä on tullut kysymyskin, nytpä huomaan. Käytätkö jotain tiettyjä suotimia objektiivin suojana kirkkaassa päivävalossa kuvatessa tai myös kameran suojana, niin en käytä mitään tiettyä. Objektiivin suojana mulla saattaa joskus olla ihan semmoinen kirkas UV-suodin, mutta ei läheskään aina. Et se, millä mä suojaan sitten kameraa, että jos oikein innostuu näitä haloja tosissaan kuvaamaan, niin sitten on tärkeää kyllä jollain konstilla, oli se sitten savupiippu, vartavasten tehty suodati, joku rakennuksen katon kulma tai kirkon torni, saada siihen auringon ja kameran väliin, ettei sitä kameraa nyt sitten soikottaisi sinne auringon suuntaan ihan tavattomasti. Ja varsinkin jos on käytössä vielä semmoinen perinteinen järjestelmäkamera, missä on peili ja optinen etsin, niin senkin kautta voi saada silmävaurion, jos tarpeeksi kauan tapittaa aurinkoa, ja varsinkin jos käyttää tämmöistä pidempää polttoväliä, jonkunlaista zoom-objektiivia. Ja siinä ei kyllä kannata leikkiä. Ja se säästää kameraa ja se säästää silmiä, kun varjostaa sitä aurinkoa sitten jollain. Kuuvalossahan ei ole tietenkään tätä vaaraa. Mutta sitten mennäänpä sateenkaariin. Ja näissä samalla tavalla aurinko vuorovaikuttaa sadepisaroiden kanssa. Nämä ei ole aivan niin monimuotoisia kuin haloilmiöt, mutta tavattoman kauniita. Ja arvatenkin keskittyy kesäkuukausiin. Ja sellainen päivä, että kun on sadekuuroja, tulee ja menee ja aurinko paistelee siinä välissä, tämä perinteinen aurinko paistaa ja vettä sataa, niin se on sitä otollisinta sateenkaarten kuvaamisen aikaa. Ja sateenkaarissa nyt sitten niin tyypillisesti me nähdään tämä pääkaari ja sitten me nähdään tämä sivusateenkaari. Ja niin kuin huomaatte, niissä on värit päinvastaisessa järjestyksessä. Tämä kannattaa muuten muistaa, jos te näette Instagramissa tai muualla webissä, somessa jossain hämmästyttäviä omituisia sateenkaarikuvia, että sateenkaaren pääkaaressa aina punainen on täällä ulkosyrjällä ja sitten tässä toisessa kaaressa se punainen on täällä sisäsyrjällä. Ja jos ne on jotain ihmeellisiä keitoksia tai tekoälykuvia, niin usein nämä värit on ihan vinksin-vonksin niissä. Tämä on hyvä tapa tunnistaa semmoinen kuva. Ja sitten joskus voi näkyä myöskin tällaisia interferenssikaaria, eli nämä kaaren värit ikään kuin kertautuu täällä kaaren sisäpinnalla. Niin tapahtuu silloin, kun se
taivaalla putoava sadepisarajoukko on keskenään hyvinkin samankokoista pisaraa. Ja tässä on esimerkiksi nyt sitten, oliko tämä mulla viime kesänä vai toissa kesänä, nyt mä en muistakaan, mutta olin Norjassa ja olisiko tämä ollut toissa kesänä. Niin tuli, niin kuin tiedätte, jotka on siellä retkeillyt, vaeltanut ja näin, niin Norjassa kyllä sadekuuria tulee tuostakin ja aurinko välillä paistaa. Ja tässä oli valtava hieno tilanne. Meillä on tosiaan tässä tämä pääkaari, meillä on tämä sivusateenkaari ja sitten täällä näkyy tällainen kaunis ilmiö. Näitä sanotaan sateenkaaren puoliksi. Englanniksi rainbow spokes on, jos haluatte googlettaa. Ja kukas tietää, mistä nämä syntyy? Kirjoittakaa vaikka chattikenttään, jos jollekulla on heti kielen päällä, että palaa halusta sanoa, että mistä nämä kauniit säteet tänne syntyy. Ja minkä takia? Kyllä siellä moni teistä varmasti tietääkin, mutta kerron sen nyt tässä. Eli tämä auringon valo, mikä pääsee paistamaan tämän sadepilven tänne alle, se täällä siivilöityy, eli täällä kuva-alan ulkopuolella, täällä suunnassa, kuvaajan takana, on pilviä, jotka osittain varjostaa sitä auringon valoa, eli nämä tummemmat niin sanotut säteet on ihan vaan varjoja. Ja se valo siivilöityy erilaisten pilvien läpi. Ja nämä kirkkaammat puolet johtuu siitä, että tähän pääsee aurinko paistamaan ihan täysillä. Esimerkiksi tässä joku pilvi sitä sitten varjostaa. Ja tässä nähdään myöskin kauniisti se, että tämä pääsateenkaari sirottaa niin sanotusti tämmöistä valkoista valoa tänne sisäpuolelle hyvin voimakkaasti. Eli tässä ulkopuolella ei näy mitään säteitä, ne näkyy vaan täällä sisäpuolella, koska ne vesipisarat, jotka tämän sateenkaaren synnyttää, ei sirota sitä valoa tälle puolelle tätä pääkaarta. Mutta sen sijaan ne sirottaa sitä tämän sivusateenkaaren ulkopuolelle, eli täällä näkyy himmeästi näitä. Mutta tässä välissä ei. Ja tätä sateenkaarten välistä tummaa aluetta kutsutaankin Aleksanterin tummaksi vyöksi aikanaan sen havainneen ihmisen mukaan. Eli tämä sateenkaarten välinen alue on niitä ympäröivää taivasta tummempi, koska sivusateenkaari sirottaa valoa tänne ulkopuolelle ja pääsateenkaari tänne sisäpuolelle. Ja tähän väliin jää sitten tummaa. Tämä on ihan mielenkiintoinen ja joskus hyvin dramaattinen näky myöskin taivaalla. Tässä mulla onkin sitten kuva, missä näkyy selkeämmin tämä Aleksanterin tumma vyö. Tämäkin on Tampereella otettu kuva. Mukava kesäinen sadekuuro tuli ja oli suurta luksusta, kun pääsin auton sivuikkunasta kuvaamaan sillä, että pysyin kuivana ja kamerakin pysyi kuivana ja sai kauniin sateenkaaren sitten tuohon kuvaan. Varmaan te erotattekin tässä, eli tämä alue täällä kaarten välissä on selvästi tummempi. Ja se johtuu ihan siitä, että ne pyöreät pallomaiset sadepisarat taittaa sitä valoa sillä tavoin, että tämä pääkaari, jonka säde on 42 astetta, niin se sirottaa tänne sisäpuolelle ja tämä ulompikaari sitten tänne ulkopuolelle. Ja tässä muuten, niin kuin oivallattekin, niin tähän vaatii valtava laajakulmaisen objektiivin sitten, että tämä koko sateenkaari saati sivusateenkaari mahtuu kuvaan. Mutta monissa nykykännyköissä on jo nämä laajakulmaiset kamerat esimerkiksi. Joo, mulla on lisää kuvia. Tässä on lähellä ollaan auringonlaskua, jolloin punaiset värit korostuu, koska auringon valo on kulkenut pidemmän matkan ilmakehän läpi ja ne taivaan sinenkin aiheuttavat siniset aallonpituudet on jo sironnut matkalla pois hyvin suurelti. Eli taivas on kyllä kovinkin sinertävä, mutta sitten se valo, mikä tulee tuolta takaisin sateenkaaresta, niin on punertavaa, koska se sininen valo on hävinnyt matkalle eri suuntiin. Tässä voidaan nähdä joskus myös tämmöisiä hyvin poikkeavia, niin sanotusti anomaalisia poikkeavia rakenteita sateenkaarissa. Riippuen siitä, että tässäkin oli hyvin voimakas sadekuuro, niin nämä pisarajoukot on erilaisia eri kohdissa tätä sateenkaarta. Ja jopa se näennäinen säde näyttää hiukan vaihtuvan. Se tosin johtuu tässä ihan tästä tämän, niin kuin kaaren intensiteetistä, mutta sitten täällä esimerkiksi nähdään, että näkyy näitä interferenssikaaria. Täällä on samankokoista pisarajoukkoa
Ja tässä rankimman sateen alueella niin on kaiken kokoisia toisiinsa törmäileitä pisaroita, ja näitä interferenssikaaria ei näy. Tämä on ihan tämmöinen kuriositeetti. Mä kerron ihan suorilta, että mistä tässä kuvassa on kysymys. Ja tässä kuvassa on kysymys siitä, että minä olen laittanut semmoisen injektioruiskun päähän, puristanut yhden vesitipan ihan omassa keittiössäni ja valaissut sitä yhtä pallomaista vesitippaa lasersäteellä. Ja se muodostaa, se yksi tippa, se yksi ainoa pallomainen vesipisara muodostaa jo sateenkaaren, kun siihen osuu valonsäde. Tietenkin ne kaikki 10 miljoonat sadepisarat taivaalla, kun siellä sataa, tekee sen saman efektin ja me saadaan valtava laaja kaari. Mutta ihan yksi tippakin riittää, kun sitä valaisee lasersäteellä. Ja kun meillä on vain yksi tippa, joka on tasan yhden kokoinen, ja sitten me käytetään laservaloa, niin näitä interferenssikaaria tulee pikkusen enemmän kuin mitä me koskaan luonnossa päästään näkemään. Tämä on aika huima ilmiö. Jokainen voi tätä keittiössä kokeilla, jos haluaa. Teidän täytyy vain saada aikaan pallomainen vesipisara, pimeä huone, lasersäde ja sitten päätellä, että mihin suuntaan se sateenkaari ilmestyy, eli mihin te viette sen valkoisen pahvin, mihin se sitten projisoituu se sateenkaari siitä vesitipasta. Tämä on aika siistiä. Näin voi tosiaan testata tätä teoriaa. Tässä nähdään, miten tien pinnasta pöllyävä vesi muodostaa myöskin saman säteisen kaaren kuin mikä näkyy tuolla taivaalla. Että luonto ei ollenkaan diskriminoi, sille kelpaa tuommoinen niin kuin rekan pöllyttämä vesipisara siinä, missä tuommoinen pilvestä putoava ehta sadepisarakin. No sitten ihan kuriositeettina, niin sateenkaaria tosiaan ei näy pelkästään siellä auringon vastapuolella. Okei, siellä näkyy 99,99% kaikista havaituista kaarista ja varmaan enemmänkin. Mutta kun se pääsateenkaari muodostuu silloin, kun auringon valo heijastuu kerran siellä pisaran sisällä täydellisesti. Ja se sivusateenkaari muodostuu, kun se tekee 2 kimmahdusta siellä pisaran sisällä. Niin sitten auringon ympärille, auringon puolelle syntyy 3. ja 4. kertaluvun sateenkaaret, kun se pisaran sisällä kulkeva valo kimmahtaakin 3 tai 4 kertaa siellä pisaran sisällä, ennen kuin se tulee sieltä pisarasta ulos. Mutta tämä vaatii jo sitten semmoista paneutumista ja oikein hyvän olosuhteen, että tässä meillä on tosiaan aurinko on tässä kuvaushetkellä suurin piirtein täällä. Ja sitten vähän niin kuin siellä, missä näkyisi sivuaurinko-haloilmiö, niin saattaakin näkyä sitten tämmöiset sivusateenkaaret. Ja tässä alemmassa kuvassa ne on erittäin rankalla kuvan käsittelyllä puristettu paremmin esiin. Nyt tässä jostain syystä, ainakin tässä mun esityksessä, ne ei nyt kunnolla erotu tässä värikuvassa, mutta kyllä ne siinä alkuperäisessä erottuu. Mutta tämmöisiä mielenkiintoisia kummajaisia on myöskin siis ihan sateenkaariin liittyen. Sekään ei ole mikään ihan simppeli ilmiö todellakaan. No kello alkaa lähestyä 7 ja meillähän olisi tässä tätä tarinaa sitten vaikka kuinka paljon. Tässä näkyy kastekaaret pellolla. Tässä näkyy väritön sumukaari. Moni on varmasti teistä havainnut myöskin tällaisen. Me voidaan kohta keskustella siitä, että mistä tämä värittömyys johtuu. Miksi sumukaari on väritön, mutta sateenkaari on värillinen. Siihen on aika vinha syy. Tässä on sumukaari kuun valossa kuvattu. Tämä oli muuten mielenkiintoinen keikka, kun mä kuvasin tätä sumukaarta kuun valossa, niin oli tosiaan pilkko pimeätä. Tuolla näkyy tähti taivas. Tuossa on hetkinen, mitä meillä täällä on. Tuossa on ainakin ajomies, missä on kaksoset. Tuossa on Otava. Niin, aika pimeätä oli ja mä lähdin lampsiin tuonne pellolle sitten ja sitten mä ihmettelin, että hetkinen, mikä juttu, että ihan niin kuin joku tuijottaisi mua lähietäisyydeltä ja sehän oli isoja lehmiä ja ties mitä sonneja. Ja ne katsoi mua aika hitaasti, kun mä hiippailin siellä pellolla keskellä yötä, mutta onneksi ne ei tullut tekemään lähempää tuttavuutta. Mutta tämä oli aivan upea yö, tämä oli aivan mahtava, tämä oli aivan siis taianomainen hetki. Nähdä tämmöinen ilmiö kuun valossa. Wow, harvinaista herkkua.
Ja sitten tässä on näistä syntyperusteista, ja tässä on lampulla tehty sumukaari, missä nyt näkyykin paljon näitä interferenssikaaria. Voidaan tästä keskustella, jos haluatte. Sitten on erilaisia kehiä. Sitten esimerkiksi tulivuoren tuhka saattaa synnyttää tämmöisen hyvin kauniin purppuravalon taivaalle. Tämä on kuvannut armeijaikäisenä, vai oliko jo sitä ennen, Pinatubo tulivuoren purkauksen jälkeen, kun Pinatubo tulivuori syöksi maapallon ilmakehän valtavia, aivan siis poskettomia määriä tuhkaa, joka nousi niin korkealle ilmakehään, että se kulkeutui ympäri maailmaa. Ja myöskin tänne Suomen leveysasteille. Ja Suomessa sitten sen jälkeisenä talvena me saatiin havaita tällaisia aivan järisyttävän upeita purppuraisia hehkuja auringonlaskun jälkeen. Tämä on kuvattu Roineen rannassa Kangasalla tämä kuva, 1991. Ja sitten on näitä erilaisia ruskoja, erilaisia varjoja ilmakehässä, eri suunnissa. Myös maapallo itsessään jättää varjon ilmakehään. Tässä me nähdään lentokoneesta kuvattuna hyvin terävärajainen maapallon varjo ilmakehässä. Eli tämä varjo, mikä tässä ilmakehää lävistää, niin se johtuu tästä meidän omasta planeetasta. Lentokoneesta niin se erottuu aika terävänä ja hienona. Sitten meillä on valaisevia yöpilviä. Joskus näkyy revontulia ja valaisevia yöpilviä yhtä aikaa. Nämä on semmoinen elokuinen herkku, jos oikein hyvin hollille sattuu. Ja sitten meillä on helmiäispilviä. Näitä nyt nähtiin toissapäivänä tosiaan pohjoisessa Suomessa. Oikein paljon näitä havaittiin. Ja kauniita vesijään aiheuttamia helmiäispilviä. Totta kai revontulet, kangastukset. Meillä on tämmöisiä alapuolisia kangastuksia, mitä näkee tienpinnoilla. Meillä on auringon muoto ja kuun muoto saattaa vääristyä kangastuksen seurauksena. Joskus saatetaan nähdä tämmöinen vihreä välähdys. Suomessa historiallisista syistä toisinaan puhutaan vielä vihreästä segmentistä erona vihreäseen välähdykseen, mutta sille ei ole niin kuin teoriapohjan kannalta mitään merkitystä. Joskus kangastuksetkin voi olla hyvin monimuotoisia. Oletteko koskaan nähnyt tällaista tilannetta? Tämä on kuvattu Näsijärvellä kevättalvisena päivänä, kun yö oli ihan poskettoman kylmä, yli 20 astetta pakkasta. Sitten aurinko nousi ja alkoi lämmittää, ja meille sen hyvin kylmän ilmapatjan päälle alkoi tulla lämmintä ilmaa, kun aurinko lämmittää tuon sulan metsän puiden latvoja ja siinä ilma lämpiää, niin sitten saattaakin tulla tämmöinen niin sanottu yläpuolinen kangastus, kun meidän maanpinnan lähellä on oikein kylmää ilmaa ja sen yläpuolella on lämpimämpää ilmaa. Niin valo on siitä vinha, että kun se liikkuu ilmakehässä, niin se taittuu aina kohti sitä kylmempää eli tiheämpää ilmaa. Ja niin on tässäkin käynyt. Ja tässä kuvassa meillä näkyy täällä 2 ihmistä, jotka hiihtää täällä jäällä ja ne kertautuu monia kertoja. Olikohan tässä 8 niiden kuvajaista, joka toinen ylös alas ja joka toinen oikeinpäin, koska siinä oli erilaisia kerroksia siinä ilmakehässä. Oli tämmöinen niin sanottu inversiotilanne, oli hyvin tyyntä ja ilmakehän tämä kerroksellisuus oli erittäin voimakasta. Ja itsessään se ilmakehä toimii siis linssinä, joka taivuttaa sitä valoa sitten näistä hiihtäjistä kohti kuvaajaa. Tämä on muistaakseni, olikohan tässä 5 vai 7 kilometriä matkaa noihin hiihtäjiin. Se on aika vinha juttu. Myöskin tähtien tuikkiminen selittyy näillä ilmakehän tiheysvaihteluilla. Tässä on meidän tähtitaivaan kirkkain tähti, eli Sirius, mikä näkyy Orionin tähtikuvion liepeillä siellä. Ja mä oon tarkoituksella potkaissut kameran jalustaa pitkän valotuksen aikana, jolloin se tähti on mennä viputtanut sen pitkän valotuksen aikana siinä kuvassa. Ja siihen, kun se on piirtänyt viivaa, niin siinä näkyy, miten se tuikkii eri väreissä. No sitten meillä on hyvin harvinaisia ja mielenkiintoisia erilaisia pilvimuotoja, esimerkiksi tämmöinen hevosenkenkäpilvi, hevosenkenkäpyörre. Näitä voi pongailla. Meillä on erilaisia mantelipilviä ja tässä näkyy myöskin väripilvivärejä, mitkä johtuu siitä, että tässä on erittäin pieniä pilvipisaroita, paljon pienempiä kuin mikä aiheuttaa sateenkaaren. Reikäpilviä, erilaisia reikäpilviin liittyviä tämmöisiä kiteytymisvanoja, niin sanottuja Kelvin-Helmholtz-pilviä, mitkä muodostaa tämmöisiä kauniita
ikään kuin sortuvia aaltoja taivaalle. Ja tietenkin erilaisia myrskyilmiöitä. Tässä on ehkä hienoin vyörypilvi, mitä mä oon koskaan nähnyt, myrskyrintama edellä. Totta kai salamoi. Sitten meillä on koko tämä kokonaisuus, sinitaivaan värit ja muut. Ja jos teitä kiinnostaa, niin te voitte tutustua tähän taivaanvahti.fi havaintotietokantaan, mikä on Suomen tähtitieteellisen yhdistyksen URSAn ylläpitämä palvelu. Minäkin olen siellä moderaattorina, tosin nykyään vähän laiskanlaisesti, mutta aina jos tulee jotain ekstraa, niin saatan osallistua minäkin sitten siihen pohdintaan, että mistä tässä ilmiössä ehkä oli kysymys. Ja sitten totta kai, jos teitä kiinnostaa, niin on tämä mun kirjoittama kirja, mikä on URSAn kustantama. Eli tämän te voitte hankkia suoraan URSAn kirjakaupasta tai sitten hakea vaikka kirjastosta. Kirjakaupoissa tätä ei enää ole, että ne kirjakauppojen inventaarit, niin ne on aika lailla myyty jo loppuun, mutta URSAsta vielä löytyy ja kirjastoista. Mutta näin, mä vähän tässä rynnistin loppua kohden, mutta nyt meillä olisi vielä mukava tilaisuus minun puolesta keskustella tässä, ja jos teillä on herännyt tähän liittyen jotain kysyttävää tai haluatte kertoa jostain omasta havainnosta, niin kertokaa ihmeissä, niin jutellaan niistä. Joo, toden totta. Tämä on mielenkiintoinen aihe, ja se mikä tässä on niin kuin jotenkin aivan upeaa on se, että nyt kun tässä Suomessa ollaan ja eletään, niin meillä Suomessa, ja te näette sen, jos te käytte siellä taivaanvahti.fi-palvelussa, niin meillä on niin kuin pitkät perinteet, että URSAn, tähtitieteellisen yhdistyksen URSAn alla on havaittu näitä ilmakehän ilmiöitä jo kauan. Ja aivan erityisesti sitten näitä haloilmiöitä on tutkittu, niitä on havaittu. Meillä on koko joukko ihmisiä, jotka on perehtynyt niihin aivan äärimmäisen syvällisellä tasolla. Ja itse asiassa tämä joukko on tuottanut myöskin siis hyvin suuren määrän tieteelle entuudestaan tuntemattomia havaintoja, haloilmiöitä ja kasvavaa ymmärrystä siitä, että mitä ilmakehässä itse asiassa tapahtuu ja minkälaisia muotoja ne jääkiteet esimerkiksi voi ottaa. Että meillä tätä osaamista on, me ollaan siinä mielessä hyvässä asemassa. Ja linjoilla on myöskin Mikkilän Marko, jonka kanssa me on paljon tehty havaintomatkoja ja retkiä ja jahdattu haloilmiöitä, ja hän tietää näistä paljon. Ja Mikkilällä on myöskin hänen mukaansa nimetty oma haloilmiö, jonka hän on sitten havainnut ensimmäisenä ihmisenä maailmassa. Mutta kaikkinensa koko tämä ilmiöiden kirjo on ihan kaikkien saatavilla. Esimerkiksi mä olin oliko se nyt, mulla menee jo nämä reissut sekaisin, olisiko se ollut toissa kesä, kun mä olin Norjassa siellä jossain Nordkappista vähän itää, niin kunhan nyt siinä makoilin ja vietin mukavaa päivää ennen kuin lähdin tekemään semmoista pidempää päiväretkeä, niin taivaalle ilmestyi todella upea, todella kaunis ja komea halonäytelmä. Se oli hieno kokemus siellä jylhissä vuoristomaisemissa. Ja kun te retkeilette ja te vaellatte, ja varsinkin pohjoisessa, missä horisontti on kaukana ja teidän päällä on avara, mahtava taivas, niin oi, se on hienoa. Se on hieno tilaisuus nähdä sateenkaaria ja muita ilmiöitä. Joo, ja hei, tässä erittäin hyvä kysymys, että revontulet näkyvät kameralla kuvaten silmää paremmin. Onko haloissa sama ilmiö? Erittäin hyvä kysymys. Ja mä varasin tähän itselleni, mä arvelinkin, että me päätetään keskustella tähän liittyen, ja mulla on tässä tämmöinen hyvin laaja kulmainen objektiivi, millä minä itse esimerkiksi kuvaan revontulia. Ja nyt jos tätä objektiivin niin kuin linssiä vertaa silmään, niin tämähän on valtavan laaja. Siis Mikko osaa varmaan laskea, heitäpäs Mikko päässä laskuna, että montako kertaa enemmän tässä on pinta-alaa tässä objektiivissa kuin tuommoisessa keskimääräisessä 7 millin pupillissa. Aika monta kertaa. Yli 100 kertaa. Varmasti on yli 100 kertaa, ja mä luulen, että voi olla kyllä vielä, vaikka olisi 1000 kertaa.
Ja tämän takia, että kun se kamera kerää näin isolla silmällä valoa, plus kun silmä tuottaa ikään kuin livenä meidän aivoille, meidän hermostojärjestelmään tällaista live-kuvaa, mitä me tulkitaan sitten, sitä sähköistä signaalia, jonka silmä ja näköhermo meidän aivoille sitten välittää, se tapahtuu ikään kuin livenä, mutta tämä kamera saattaakin kerätä sitä valoa vaikka 2 sekuntia kerrallaan tai vaikka 30 sekuntia kerrallaan, niin sehän näkee aivan eri maailmankaikkeuden kuin silmä. Ja tästä johtuen ne revontulikuvat on aivan hämmästyttäviä verrattuna siihen visuaalihavaintoon. Mutta haloilmiöissä sitten on hieman sitä samaa efektiä, eli nyt jos mä otan esimerkiksi tämän kuvan täältä, katsotaan, missä mä oon kuvannut halonäytelmää kalansilmäobjektiivilla, eli tässä pikkualueella näkyy ihan koko taivas. Tässä näkyy 360 astetta. Tämä kuva on otettu suoraan ylöspäin, täällä on taivaan lakipiste. Niin se taivaan laaja näkymä poristuu aika pieneen, kun kuvaa laajakulma-objektiivilla, varsinkin tämmöisellä kalansilmällä. Ja se ikään kuin puristaa sen näkymän ja suorastaan räjäyttää ne halot paremmin näkyviin. Ja sitten nämä mun kuvat, mitä mä tässä näytän, niin nämä on tietystikin sitten myöskin vielä käsiteltyjä. Mä kuvaan ainoastaan tämmöisiä raakakuvia ja sitten niin kun käsittelen niiden kontrastia ja näkymää sillä tavalla, että nämä muodot tulisi mahdollisimman hyvin esiin. Toki sitten tilanteesta riippuen, niin se käsittely voi olla hyvinkin rajua, että jos otetaan vaikka tämä, että millä saadaan tämmöisiä niin kuin kaikkein himmeimpiä muotoja esiin, niin kuin vaikka nämä 3. ja 4. kertaluvun sateenkaaret, niin tämä vaatii jo tosi brutaalia kuvan käsittelyä. Sekin on osa tätä harrastusta, mutta toki sitten mitä enemmän te havaitsette, mitä enemmän te katselette kuvia, mitä enemmän te näette itse ja kuvaatte itse, niin teidän se semmoinen niin kuin kuvien lukutaito kyllä kasvaa ja te osaatte nähdä sitten, että minkä tyyppinen tämä on mahdollisesti ehkä ollut ja miten sitä on ehkä käsitelty ja näin poispäin. Mutta se on ihan totta, että paljain silmin revontulet ei juuri koskaan niin hyvältä näytä kuin kuvissa. Ja haloissa on samaa ilmiötä, varsinkin kuun haloissa, joita kuvataan pimeässä. Ne suorastaan räjähtää kuvissa esiin verrattuna siihen visuaalihavaintoon. Se on ihan fakta homma. Ja mä voisin itse asiassa tässä esimerkin vuoksi, niin nyt mulla on jo niin paljon ikkunoita auki, että mä menen ihan sekaisin, mutta katsotaan, jos mä saisinkohan mä auki. Hetki vaan. Auki täältä vaikka oman Instagramini, johon olette kaikki tervetulleita. Tulikohan se näkyviin? Tuli. Joo. Hetkinen, kun mä nyt löydän itse sinne. Niin mä voisin tässä näyttää, mä olin nyt syyskuussa tuossa Norjassa, niin tämän mä kuvasin tällä nimenomaisella objektiivilla, mitä äsken vilautinkin teille. Niin tämä on ihan semmoista niin sanotusti live-videoa, eli reaaliaikaista, että se tapahtuu silmien edessä just tätä vauhtia, mitä se tässä kuvassakin näkyy. Ja nämä oli kirkkaimmat tulet tänä yönä, mitä mä oon siis koskaan nähnyt. Mä en koskaan nähnyt näin kirkkaita. Ja mun täytyy sanoa, että tämä oli jo sitten paljallekin silmälle semmoinen niin kuin täysin mykistävä kokemus. Että kyllä ne on myös visuaalisesti havaittuna joskus aivan järisyttäviä. Mutta sitten kyllä niin kuin yöllisissä olosuhteissa esimerkiksi, niin se kuva sitten usein tuo sen paljon paremmin esiin. Tässä me oltiin Mikkilän Markon kanssa Rukalla, oliko tämä viime talvena, ja tässäkin on kalan silmällä kuvattu lampuvalossa tämmöinen hyvin monimuotoinen näytelmä, mikä tulee kalan silmäkuvassa varsinkin tosi hyvin esiin. Tässä on puristettu sitten kaikki mahdolliset muodot kuvan käsittelyn keinoin niistä irti. Mutta sitten jos me katsotaan tätä live-kuvaa,
tuossa on meidän kamerat ja molempien varjostimet, tältä se niin kuin paljain silmin näyttää sitten. Eli siinä niitä kauniita, ihania, kristallin kirkkaita kiteitä lentää ja viilettää ilmassa ja kimmeltää, mutta sitten se niin kuin valokuva onkin sitten tämän näköinen. Et kyllä siinä vaikuttaa kyllä tosiaan niin. Mulla muuten löytyy Instasta tämmöinen yhteistyössä Elisen Luonto-nimisen Instagram-tilin kanssa tehty tämmöinen keskustelu. Me yli tunti keskusteltiin revontulista ja niiden kuvaamisesta, että jos haluatte tutustua, niin kannattaa katsoa. Se löytyy täältä mun Insta-tililtä ja täällä on paljonkin tätä settiä, että näitä tämmöisiä hetkiä kuvausreissuilta ja jaan täällä paljon kuvia, revontulikuvia, luontokuvia, täällä on sumukaarisettiä. Tässä näkyy muuten semmoinen ilmiö kuin Brockenin kummitus. Tämä oli semmoinen kummitus, mikä sumussa seurasi aikanaan vaeltajia vuoristossa. Ja jätän sen teille selvitettäväksi, että mistä semmoinen ilmiö syntyy. On selitetty muun muassa siinä mun kirjassa, mikä mainittiin, niin juurta jaksain. Mutta tällaisia ilmiöitä ja mä omakohtaisesta harrastuksestani voisin poimia vaikka tämän, kun mä olin nyt syyskuussa Norjassa, niin siellä näkyy tämmöinen eksoottinen kaari tämän revontulialueen pohjoisella puolella ja tämä on mahdollisesti sukua semmoiselle hyvin harvinaiselle revontulimuodolle kuin steve, mikä tulee sanoista Strong Thermal Emission Velocity Enhancement. Se ei ole perinteinen revontuli, vaan tällaisen niin kuin nopean hiukkasvuon synnyttämää valoa. Tämä oli mielenkiintoinen. Mä olen tämän yhdelle tutkijalle lähettänytkin, joka on julkaissut tähän aiheeseen liittyen tieteellistä artikkelia, ja hän näitä kuvia on käynyt läpi, ja yhdessä on pohdittu, että mistähän tässä voisi olla kyse. Eli tässä on, tämän harrastuksen myötä on todella mahdollista päästä näkemään jotain aivan mykistävää ja suorastaan uutta. Plus tietenkin kaikki tuo kauneus, että tuossakin nuo revontulet loimus tuonakin yönä sillä lailla, että en mä ole koskaan nähnyt, että vaikka mä oon kuvannut koko ikäni ja niitä jahdannut koko ikäni, niin me ollaan nyt auringon aktiivisuuden huippuvuosissa. Auringon aktiivisuushan elää noin 11 vuoden jaksoissa, eli noin 11 vuoden välein se auringon pinnan aktiivisuus on suurimmillaan, ja me eletään nyt just sitä aikaa. Ja tämä on ehkä paras huippu, mitä meillä on nyt ollut tässä ehkä noin 33 vuoteen, ellei 44 vuoteen. Ja mun Norjan reissuni tuonne pimeiden, kauniiden, ihanien, valosaasteettomien taivaiden alle sattui sellaiseen hetkeen, että auringossa oli jatkuvasti tosi rajuja M-luokan purkauksia, ja oliko siellä 1 vai 2 X-luokan purkausta. Eli mä sain parin viikon reissun aikana enemmän revontulivaloa kuin mitä mä oon ikinä saanut koko elämäni aikana yhteensä. Mä näin siis ihan mykistäviä. Mun niin kuin mielessä ne revontulet muuttui ilmiönä ihan totaalisesti sen reissun myötä. Että vaikka mä oon verrattain kokenut havaitsija, niin sitten tulee niitä aikoja ja hetkiä historiassa, että me nähdään jotain, mikä on oikein aivan mykistävää. Eli nyt jos joku on kävellyt takapihalleen ja katsonut taitaalle ja sanonut, että no ei siellä näkynyt paljon mitään, että ihan ylimainostettu juttu, niin ei kannata uskoa, koska ei nämä ole joka yö tämän näköisiä, eikä joka paikassa tämän näköisiä. Ja sitten pitäisi päästä vielä etäälle kaupungin valoista, eikä kuun valokaan saisi häiritä. Ja sitten pitäisi vielä malttaa olla tuijottamatta älypuhelinta ainakin puoli tuntia, että silmät ehti tottua pimeyteen. Tässä on niin kuin monta tekijää. Joo, sitten täällä on tullut kysymys, hyvä. Miten ennakoit otollisia olosuhteita? Erittäin hyvä kysymys. Mulla on semmoinen sovellus käytössä itsellä kuin Windy. Tämä on tietenkin vain yksi, mutta lähdetään tästä liikkeelle. Katsotaan, jos mä saisin tämän jaettua teille. Ja Mikko toppuu tässä sitten, jos meinaa mennä pahasti yliajalle. Mutta ei tässä ole mikään kiire. No niin, hyvä sitten. Joo, eli yksi tapa, niin kuin millä mä tarkastelen vallitsevia olosuhteita, on tämä Windy. Tässä näkyy armas kotimaa. Ja nyt jos mä menen tänne sovelluksen puolelle, niin mä useinkin tarkastelen sitä, että niin kuin, minkälaisia rintamia meillä tässä on meneillään, missä ylipäätään olisi
mahdollisesti selkeää säätä odotettavissa. Tässä meillä on pilvipeitettä kuvaava esitys. Ja esimerkiksi tänä yönä niin aika hyviä selkeitä alueita olisi tässä laajoilla alueilla Suomen yläpuolella. Ja esimerkiksi syyskuun reissu Norjassa, mä olin silloin kutakuinkin näillä alueilla pyörin, niin kyllä mun täytyy sanoa, että mä ajoin valtavia kilometrimääriä, kun mä seurasin tutkakuvia ja ennakoin sitä, että missä kohtaa tulee olemaan se selkeä taivas ensi yönä. Niin se tilanne oli niin historiallinen ja tilaisuus oli niin historiallinen, että mä kyllä ajoin aika paljon, että mä pääsin joka yö sitten mahdollisimman selkeälle alueelle. Se on niin kuin esimerkiksi revontulten kannalta yksi asia, että on ylipäätään selkeä taivas. Mutta sitten mä seuraan näitä revontuliennusteita, ja mä voin niitäkin tuossa vilauttaa, että koska ylipäätään, jos nyt revontulista puhutaan, että milloin olisi ylipäätään mahdollisuutta sille, että revontulia voisi näkyä. Ja sitä tietoa on tänä päivänä meille kaikille saatavilla ihan tosi paljon. Ja jos siihen perehtyy, niin voi kyllä ennakoida ihan tosi hyvin, että milloin niitä mahdollisesti voisi näkyä. Mitä tulee sitten haloilmiöihin, niin me seurataan siinäkin säätä. Me toivotaan kylmää talvisin, me toivotaan tyyntä, me toivotaan kovia suhteellisia kosteuksia, riittävää pakkasta, tilannetta, jossa tämmöinen inversio voi syntyä lähelle maanpintaa, että on tyyni kylmä ilmakerros ja siihen usein niitä jääkiteitä syntyy. Ja se on niin laaja kokonaisuus, mikä nivoutuu myös kauniisti osaksi kaikkinaista luontoharrastusta. Se, että kuinka tietoinen on säätilasta, kuinka se on kehittymässä, mihin se on muuttumassa ja mitä sen perusteella voi ennakoida vaikka myöhemmin tänään, huomenna tai vaikka 3 päivän päästä. Eli tämä tämmöinen niin kuin tilannetietoisuus, niin se on kyllä isossa asemassa ja siihen liittyy tosiaan tämä niin kuin säätilan seuraaminen ja ymmärtäminen ja sitten ihan se, että ollaan kärryillä siitä, että mitä vaikka avaruussäässä on tapahtumassa tai milloin meille on tulossa hyvä tähdenlentoparvi tai näin poispäin ja näin poispäin. Eli se liittyy säätilan tuntemiseen, ennustamiseen, mutta sitten myös siihen, että tuntee sen ilmiöiden syntymekanismin ja osaa sitten mielessään yhdistellä niitä asioita. Vaikka, että huomiselle luvataan kuurosateita, ehkä jo puolen päivän jälkeen tutkakuva on semmoinen, että on sadekuurojen täplittämä ja siellä täällä sitten taas aurinko paistaa, niin se on se sateenkaaripongarin päivä. Ja näin poispäin. Tai kevät-talvella, jos meillä on ollut oikein kipakka, kylmä pakkasyö, kirkas taivas, tyyni yö ja aamulla alkaa aurinko paistaa. Puhutaan vaikka huhtikuun 1. päivä, sanotaan maaliskuun loppu, niin kannattaa mennä jonkun suuren järven selän äärelle pongailemaan kangastuksia. Et siinä, se on semmoinen ihan kokonaisuudessaan sen luonnon kokonaisuuden ymmärtäminen siinä avainasemassa. Ja tekin, jotka vaellatte, niin kyllä varmasti säätä seuraatte ja panette merkille, että mitä siinä sään suhteen on tapahtumassa. Että tämmöinen se, ja mulla on itsellä siis jatkuvasti, mulla on ruudulla auki näitä tällaisia erilaisia näkymiä tähän säätilaan. Mulla on perinteisesti ollut aina oma sääasema, millä mä seuraan sitten ihan omastakin mielenkiinnosta, mutta mä näen yhdellä silmäyksellä aina, että missä mennään. Ja sitten mä seuraan sääennusteita, katon tutkakuvia, seuraan revontuliennusteita, seuraan vaikka, jos te vaikka haluatte revontulista pysyä kärryillä, niin Facebookin revontulikyttääjät on sellainen ryhmä, mihin kannattaa liittyä, koska siellä se pöhinä kasvaa suorassa suhteessa siihen, että millä todennäköisyydellä revontulia ehkä on tulossa seuraavana yönä, jos ei halua itse perehtyä kaikkiin ennusteisiin ja seurata niitä. Mutta mä voin kyllä tuolta näyttää, että mistä mä itse seuraan sitten revontulitilanteen kehittymistä pääsääntöisesti,
Ja se on tällainen sivusto, jota ylläpitää kotimainen harrastaja. Ja otapas nyt, kun mä pääsen sinne, eli tuosta mennään tällaiselle sivulle kuin jemma.mobi. Ja hetkinen, missä se nyt on? Mulla on jo niin monta ikkunaa auki täällä, kuulkaa, että mä menen itsekin sekaisin. Täältä mä pääsen tänne, joo. Eli täällä on tällaisia käppyröitä, ja näihin te voitte perehtyä. Tämä osoite on tämmöinen kuin jemma.mobi kautta mittarit. Ja täällä oikeastaan tärkeintä on se, jos haluaa nopeasti päästä kärryille, on scrollata tänne sivun alareunaan, ja täällä onkin tällainen ennuste, että mikä on niin sanottu ennustettu KP-indeksi tähän lähituntien ajaksi. Ja nyt täällä on esimerkiksi tälle yölle ennustettu, onko tuossa 2,5 jotain tällaista, niin ei nyt ihan hirveästi ainakaan tässä Tampereen leveyksillä tarvitse korvaansa lotkautta. Jossain Kilpisjärvellä voi toki olla vaikka millainen show meneillään. Mutta sitten jos tähän ilmestyykin vaikka, että puolilevyn on ennustettu vaikka KP5, niin kyllä kannattaa mennä kärkkymään jo hyvissä ajoin tuonne johonkin hyvään paikkaan, missä on pimeä tähtitaivas ja esteetön näkymä pohjoiseen. Mitä etelämpänä me ollaan, sitä tärkeämpää on revontulten kanssa, että on esteetön näkymä pohjoiseen, koska siellä pohjoisella taivaalla ne tyypillisesti on. Sitten jos te olette taas Kilpisjärvellä, niin se on ihan sama, ne siellä ristiin suoraan pään päällä tyypillisesti ne revontulet. Ja nyt tämä talvi, kun me eletään tätä auringon maksimiaikaa, niin tätä tosiaan kannattaa seurata, koska me on nähty jo tällaisiakin lukemia kuin KP7 esimerkiksi. Oliko toukokuussa peräti KP9, ja sehän on jo ihan sitten sellainen niin kuin sarjassa käsittämätön, niin kuin max kerran 10 vuoteen, jos sitäkään. Voi olla, että on kerran 30 vuoteen. Mutta tänä talvena niihin on edelleen hyvä mahdollisuus. Syyskuu oli tosi raju, mutta mä uskon kyllä, että me tullaan näkemään valtavia revontulinäytelmiä vielä tässä, kun tämäkin talvi etenee. Ja Ja sitten toki täällä on paljon revontuliin liittyvää asiaa, mutta meillä ei ole mitään mahdollisuutta nyt mennä syvemmin siihen, että mitä kaikkea nämä täällä sitten tarkoittaa, nämä eri tunnusluvut ja tällä tavalla. Mutta näin, tuleeko teille mieleen jotain, minkä te olette itse nähnyt, vaikka haloilmiö tai joku muu tai joku erikoinen pilvi, mistä haluaisitte kysyä? Mä menen samalla takaisin tänne mun dioihini, eli tänne näin. Ehkä semmoinen vähän muu kysymys tässä, kun ihmiset miettii, niin että mitä sä sanoisit, kun nyt on kännykkäkamerat kehittyneet ihan hirveästi, niin minkä ilmiöiden kuvaamisessa niin kun tulee se kameran hyvät puolet niin kuin parhaiten ilmi verrattuna siihen, että napsitaan vaan kännykällä kuvia. Onko kamera vielä selvästi digijärkkäri tai ihan mikä tahansa muukin, vaikka pokkarikamera, niin onko se jossain asioissa paljon parempi kuin kännykkäkamera? Mitä pimeämpää on, mitä vähemmän valoa on, sen otollisempaa on käyttää järjestelmäkameraa. Ja se liittyy ihan siihen, että se järjestelmäkameran objektiivi, vaikka se nyt ei olisi justiinsa tämmöinen nimenomaan yötaivaan kuvaukseen tarkoitettu niin kuin järkälemäinen objektiivi, niin se on kuitenkin selvästi suurempi kuin kännykän linssi. Eli tämmöisen kameran valonkeräyskyky on siis paljon parempi. Ja sitten sen saa helposti jalustalle. Toki kännykänkin saa kiinnitettyä jalustaa, jos haluaa. Että kännyköilläkin saa aivan erinomaisia revontulikuvia kyllä, varsinkin näillä uusilla kännyköillä, missä on kaikkia yökuvausmoodeja ja muita. Mutta sitten jos oikein halutaan jotain talteen, niin kyllä se niin kuin semmoinen
perinteinen kamera on vielä ihan ylivoimainen. Mitä pimeämpää on, niin sen parempi se sitten on. Mutta sitä ei voi sanoa, etteikö kännykkäkamerat olisi kehittynyt aivan uskomattoman hyvin ja hienoiksi laitteiksi tässä viimeisten vuosien aikana. Että mä itse esimerkiksi kuvaan kännykällä ihan kovastikin paljon, että vaikka kun mä lähden pyöräilemään, niin en mä ota enää välttämättä järjestelmäkameraa mukaan, koska mulla on sellainen kännykkä, missä on tosi laajakulmainen objektiivi, siinä on myöskin teleobjektiivi, ja sitten sillä saa kuvattua tämmöisiä niin sanottuja raakakuvia, missä on kaikki se kameran tallentama informaatio tallella. Eli jos siellä olisi vaikka joku harvinainen, hyvin himmeä halomuoto, niin sen saisi kyllä niistä kuvista kaivettua esiin. Se on vähän niin kuin liukenemassa se ero, mutta nyrkkisääntö on se, että mitä pimeämpään mennään, niin sitä parempaa jälkeä saa sitten ihan tämmöisellä järjestelmäkameralla. Mutta toki, varsinkin jos ei käytä jalustaa, ja sitten on joku vuosituhannen alun digijärkkäri versus nykyaikainen moderni joku huippukännykkä, ja siinä käsivaralta kuvataan, niin äkkiä käy niin, että kännykällä saa jo paremmin. Tämä on vähän tämmöinen veteen piirretty viiva. Mutta jos oikean asiaa harrastaa, niin toki kyllähän se edessä sitten jossain kohtaa luultavasti on, että haluaa sitten hyödyntää kaikki ne mahdollisuudet, mitä tämmöinen järjestelmäkamera tuo, mihin voi sitten vaihtaa erilaisia objektiiveja ja sillä tavalla. Sitten täällä on hyvä kysymys, eli onko 11 vuoden kierrot hitaasti nousevia ja laskevia, vai loppuuko kun seinää ja odotus alkaa, niin ne on nimenomaan hitaasti nousevia ja laskevia. Ja me tyypillisesti ajatellaan, että joku tietty talvi on se niin kuin huippu. Et se on niin kuin useiden kuukausien mittainen se hyvä jakso. Plus parhaat näytelmät itse asiassa nähdään sen huipun jälkeisellä laskevalla hännällä. Et se ei ole, parhaat revontulinäytelmät ei tule välttämättä sen 11-vuotisen jakson huipun aikana, vaan kun se lähtee hiljalleen putoamaan kohti sitä minimiä. Ja käännettynä sitten tähän hetkeen, missä me nyt ollaan, niin semmoinen oletus on, että siellä huipun kinthaalla ruvetaan olemaan, mutta sitähän ei koskaan tiedä kuin vasta jälkeenpäin. Esimerkiksi se edellinen huippu, se oli tämmöinen kaksikyttyräinen, että siinä oli 2 lyhyttä huippua, niin kuin suht lähellä toisiaan. Me ei tiedetä, millainen tämä nykyinen sykli tulee olemaan, mutta se me osataan sanoa jo nyt, että tämä on rankasti parempi kuin mitä oli 11 vuotta sitten. Ei, tämä on ihan posketon. Ei voi tietää, mitä ihmettä sieltä vielä ehkä tulee. Voi tulla tänä talvena tai keväänä, tai voi tulla vielä ensi talvenakin. Mutta tarkkana kannattaa olla. Ja kommentti tuli, että syksyn Norjan reissulla nukkuminen tapahtuu päivällä, niin se on presiis justiin näin. Kyllä, siinä kyllä vuorokausirytmi kääntyy, että yöt valvotaan ja kuvataan hikihatussa ja päivisin sitten nukutaan. Ja mäpäs jos otan tuosta esille vaikka viime syksyn saldoa, niin mennään tänne näin ja olihan eihän tämmöistä, siis ei kerta kaikkiaan. Tässä on Rovijoen putous, olette varmaan käynyt. Niin tämä on yksittäinen valotus, ei ole mitään Photoshop-kikkailua. Tämä on siellä kuvattu syyskuussa ja hetkinen, minkä takia mulla oli tuosta videokin. Missä se on? Tuolla. Mä valvoin ja ihan yksi. Kukaan muu ei ollut liikenteessä. Tämä oli jotain ihan järkyttävää. Eihän se tietenkään paljalle silmälle näyttänyt tältä, että kun minä niin kuin tällä kuvasin ja pitkää valotusta, mutta silti kyllä se paljalle silmällekin aika huimaa oli. Ja tämä värien paljous, mä en ole koskaan nähnyt kuvissani näin värikkäitä revontulia. Se oli jotain aivan käsittämätöntä ja yö toisensa jälkeen. Tässä on toiselta yöltä pikkunen animaatio, missä ensin oli tämmöinen vähän tavanomaisempi, joskin aktiivinen revontulivyö, ja sitten se muuttui tämmöiseksi revontulikruunuksi, eli koronaksi. Ja nämä värit, tämä on ihan, esimerkiksi nämä taivaanrannassa olevat punaiset tai persinkapunaiset värit, en mä koskaan ennen nähnyt. Tämä oli mulle jotain niin kuin aivan mykistävää, tämä reissu, jotain ihan käsittämätöntä.
Et nyt on todella kyllä semmoinen talvi, että kannattaa revontulien suhteen olla ihan oikeasti hereillä. Et nyt jos on semmoinen olo, että haluaa joskus ne kunnolla nähdä, niin tämä talvi on se. Ja vielä jos pääsee pohjoiseen, niin aina parempi. Että tämmöinen juttu se näiden kanssa niin kuin on. Ja tämä nivoutuu siihen muuhun luontoharrastukseen niin valtavan kauniisti siinä, että mitä enemmän on ulkosalla ja mitä useammin nostaa katseen ylös, niin sitä enemmän näkee. Sitä enemmän näkee sellaisia asioita, mitä ei uskoiskaan, että taivaalta löytyy. Et siinä mielessä te kaikki ulkoilmaharrastajina ja vaeltajina ja retkeilijöinä, niin teillä on hyvät saumat nähdä kaikkia näitä ilmiöitä. Semmoisesta kyselisin yleisesti, olet joskus sanonut, että varsinkin Instassa tuntuu, että trendit menee siihen suuntaan, että kuvia säädetään yhä värikkäämmiksi ja värikkäämmiksi vuosi vuodelta, että onko se jatkuvaa, että aina mitä 5 vuoden päästä, niin siellä on vaan ihan valtava hehkuvia kuvia, vai onko siinä tullut vastaan semmoista niin kuin saturoitumista johonkin tasoon? Jos nyt jotain Instagramia ajatellaan, niin siellä ei ole niin sanotusti niin kuin mitään rajaa. Että siellä tulee vastaan kaikkea maa ja taivaan väliltä, ja nyt yhä enemmän myöskin näitä tekoälyllä luotuja revontulimaisemia. Niitä on tullut nyt tänä talvena vastaan siellä enemmän kuin koskaan aiemmin. Et musta tuntuu, että me ollaan nyt siinä sellaisen mullistuksen äärellä, että tämä tekoälyjuttu tuottaa meille valtavasti kuvia, ja pitää olla tosi tarkkana, että erottaa, että voiko tämä olla edes mahdollista vai ei. Sitten taas niin kuin trendeinä, niin musta tuntuu, että mä oon itse viime vuosina yhä rohkeammin niin kuin säätänyt kuviani, ja mä haluan sillä niin kuin juhlistaa niiden ilmiöiden kauneutta ja sitä kaikkea, mitä mä oon saanut vangittua siihen kuvaan. Että mä en yritäkään elätellä enkä uskotella, että ne tältä näyttää ne valokuvat, varsinkin yöllä otetut kuvat, että se silmälle näyttäisi tällaiselta. Sen sijaan vaikka se kuva, mikä oli tämän webinaarin kutsussa, missä se punatakkinen hahmo katsoo sitä halonäytelmää taivaalle, niin se näytti silmälle ihan just sellaiselta. Se oli niin kuin semmoista, että voitte odottaa näkevänne päivätaivaalla. Ja sateenkaaret, totta kai, jokainen on nähnyt joskus oikeasti kirkkaan sateenkaaren. Niin sehän on aika mykistävä hieno näky. Tai oikeasti värikäs, todella värikäs auringonlasku on mykistävä näky. Ihan ilman mitään Photoshoppiakin. Mutta sitten siinä on myös se, että nykyiset kamerat yhä paremmin poimii näitä ilmiöitä esiin. Ja itse asiassa tässä oli mielenkiintoinen juttu, kun mä oon itse hiljattain vaihtanut kameraa ja ihan itse asiassa koko kameramerkkiä. Siitä tulee muuten juttu Tähdet ja avaruuslehteen tässä joskus tulevaisuudessa. En tiedä, koska ne julkaisee sen, mutta kokemuksia tämmöisestä operaatiosta, että vaihtaa kokonaan toiseen järjestelmään. Ja Norjassa mä tapasin sitten muita harrastajia, aktiivisia revontulikuvaajia, pitkälinjan tyyppejä, jotka niin kuin tietää, mitä ne tekee ja niin kuin näkee kuvista heti, että jaha, näin ja näin ja näin ja näin. Ja sitten me vertailtiin ihan siellä live-tilanteessa niiden revontulien alla meidän kameran näytöiltä, että mitä tuli. Niin tämä uusi kamera, mikä mulla nyt just sattuu olemaan, mä kuvasin edellisellä kamerallani 8 vuotta. Mä kuvasin sen tosiaan aika lailla loppuun sen kamera. Niin nyt kun mulla on uusi, ja me katsottiin niitä kuvia ihan suoraan kamerasta siinä kameran takanäytöllä, niin se tuttu sanokin siellä, että miten nämä näyttää niin kuin tässä niin kuin ne olisi jo käsitelty. Et se on jo se, mikä pullahtaa sieltä ulos, niin kuin tosi makea. Mutta sitten siinä on tietenkin myöskin se, että tyypillisesti, jos ottaa järkkärillä tämmöisen raakakuvan, ja samasta tilanteesta ottaa kännykällä kuvan, niin se kännykkäkuva on tosi hieno ja kaunis, koska se kännykkä säätää jo siihen suuntaan, mitä se olettaa, että se katsoja haluaa. Mutta järkkärikuvaajalla se vastuu siitä säätämisestä on sillä kuvaajalla itsellään.
tällä tavalla. Hei, nyt tuli mielenkiintoinen kommentti, että IG:ssä ehkä näin, mutta toisaalta Suomessa mielestäni on menossa sellainen trendi, että kuvien pitäisi näyttää lattea harmailta raakakuvilta. Jos näkee kauniin ilmiön ja saa sen ikuistettua kameralla, miksi sitä ei saisi tosiaankin muokata sellaiseksi, että kovalla vaivalla otettu kuva näyttää kauniilta. Mielestäni ei ole sama kuin överisaturoitu. Mä oon ihan samaa mieltä. Se on justiin näin. Ja siis kun kyse on kuitenkin siitä ilmiöstä, jonka se kamera on taltioinut, niin minusta on fantastista tuoda niitä piirteitä esiin. Mitä on saatu vangittua? Mitkä on kuitenkin siellä luonnossa esiintyneet ja siihen kuvaan jääneet? Tuo trendi, mä en tiedä sitten, se varmaan vähän niin kuin riippuu ryhmästä ja viitekehyksestä ja porukasta, että millainen trendi kulloinkin on vallalla. Mutta se on totta, Instassakin on muun muassa tällaista, että maisemakuvat yhdessä vaiheessa oli hyvin tämmöisiä tummanpuhuvia ja vihreiden värien saturaatio vedettiin ihan tosi minimiin ja saatiin sellainen niin kuin moody, tunnelmallinen fiilis niihin kuviin ja sitten mahdollisesti joku tyyppi keltaisessa sadetakissa niin kuin palloilee sinne maisemaan niin kuin väriläiskäksi. Et tämmöisiä trendejä, tämmöisiä niin kuin totta tosiaan on, mutta jokainen tietenkin tekee oman näköistään kuvaa ja mä ainakin itse ajattelen tänä päivänä sillä tavalla, että varsinkin semminkin, kun vaikka kännykkä tuottaa niin värikästä kuvaa laakista versus järjestelmäkamera, niin se on hyvä esimerkki siitä, että mitään tällaista niin kuin luomukuvaa ei ole olemassakaan, eikä sitä ollut filmiaikanakaan. Siihen liittyy jo siis se perspektiiviero, se ero siinä valonkeräyskyvyssä. Eri filmit toisti erilaisia värejä eri tavoin. Jotkut kuvat Kodachromea ja jotkut kuvat Fuji Velviaa ja jotkut kuvat revontulia sillä ja toiset tällä. Ja ne kuvat oli ihan erinäköisiä. Ne oli ihan erinäköisiä. Ja tänä päivänä tosiaan niin. Jotkut sitten luottaa siihen, miten ne saa suoraan kamerasta ja vaikka kännykät tuottaa ihan tosi hienoa värikästä kuvaa, mutta ei se mitään luomua ole. Sen enempää kuin joku toinenkaan kuva. Ja tässä korostuukin justiin se kuvien lukutaito ja medialukutaito. Ja se tulee korostumaan entisestään vaan aina enemmän, varsinkin nyt kun tämä tekoälyjutka rynnii sitten ruuduille ihan joka tuutista. Tämmöinen juttu siinä on. Itse minusta se säätö on elimellinen, välttämätön osa harrastusta, jossa kuvataan ilmiöitä. Että saadaan niitä nyanssejakin sieltä esiin. Mutta niin kuin sanottu, niin kuin tässä hienosti nimimerkki Luontonen sanookin, että se ei ole kuitenkaan sama kuin överisaturoitu. Ja se pitää ihan paikkaansa. Mä oon tietenkin jäävi kommentoimaan omia kuvianikin. Ne on jonkun silmään varmaan värikkäitä, jonkun toisen mielestä ne ei ole tarpeeksi värikkäitä, että ne olisi jotenkin näyttäviä. Mutta mä teenkin vaan semmoista, mistä mä itse tykkään. Ja mun niin kuin, voisiko sanoa, semmoiset rajapyykit meneekin sitten siellä, että mä en niin kuin fotosoppaa sinne jotain kotkaa liitele ja sitten taivaalle tai tiedättekö jotain tämmöistä ihan niin kuin mitä vaan pikemminkin tuon esiin sitä, minkä se kamera on oikeasti vanginnut siinä tilanteessa. Ja sitten tulee mielenkiintoista kommenttia kuvien hetkinen etualat. Niin, että yhdistetään kuvia, eri kohtaan tarkennettuja kuvia, tai voidaan kuvata samasta tilanteesta erilaisia valotuksia ja yhdistää niitä. Nämä on tietenkin minusta ihan itsestään selvästi kuuluu valokuvaukseen, ja itse asiassa, mitä harva itse asiassa tiedostaa, on se, että jos nykyaikaisella kännykällä ottaa kuvan, niin se kännykkä tekee tätä automaattisesti. Ihan sen yhden napin painalluksen jälkeen se kännykkä ottaa liudan erilaisia valotuksia siitä tilanteesta silmänräpäyksessä ja sitten muokkaa niistä se valmiin kuva, mikä ilmestyy siihen ruudulle. Ja sitten nämä tietysti tämmöiset eri kohtaan tarkentamiset ja muut, niin ne on oleellinen osa tätä. Mutta totta kai aina on olemassa sitten joitain puristajia, jotka sanoo, että ei saa olla kuin yksi valotus. Ja jos se nyt sitten vie äärimmilleen, niin
mihin se raja sitten asettaa? Se onkin hyvä kysymys. Pitäisikö palata filmiin? No, sekään ei auta. Sekään ei ole se ratkaisu. Tämä on niin kuin tätä. Ja tässä just se kuvien lukutaito, medialukutaito on hirveän tärkeä asia. Ja niin kauan kun ei sinne piirtele jotain ihmekaaria tai tekoälyllä ympää niitä sinne ja väitä sitä sitten todelliseksi, niin itse ainakin ajattelen, että se on ihan sama, mitä jokainen tekee. Mua esimerkiksi on vähän harmittanut se, että toi Ursan havaintotietokanta Taivaanvahti, joka kokoaa yhteen valtaisen joukon harrastajia, niin kuin sen pitääkin tehdä, se on juuri sen hienous. Niin totta kai siinä valtavassa joukossa harrastajia on sitten niitä, joilta tulee yhdennäköistä kuvaa ja sitten toiselta tulee toisen näköistä kuvaa ja sitten näihin liittyvät näkemykset saattaa nousta siellä keskusteluissa esiin ja se on välillä vähän semmoista, että minusta se on ihan fine. Jokainen ottaa sellaista kuvaa kun ottaa ja sillä sivulla. Kun hän ei väitä, että se on jotain muuta. Että luontokuvauksen historiassa tunnetaan sellainen tapaus, mikä on ihan siis tosi juttu, että aikanaan kuvaaja roudasi täytettyjä susia maisemaa ja kuvasi niitä. Ja sitten joku huomasi, että oliko nähnyt, että tämä näyttää ihan tältä yhdeltä täytetyltä sudelta. Ja se nyt on jo sitten vähän eri asia kuin se, että joku säätää kuviensa kontrastia tai valkotasapainoa. Joo, tämä voi olla lannistavaa tämä keskustelu. Ja se on ihan, ne on, no, jokainen voi tietysti kommentoida eri foorumeilla kuvia ja jokaisella on omia mielipiteitä. Ja usein joku, joka on siinä harrastuksen, siis mä karrikoin nyt, mutta usein joku, joka on tehnyt sitä suhteellisen, no mitenköhän mä niin kuin sanoisin, no sanotaan näitä kärkkäimmät mielipiteet suuntaan tai toiseen, niin usein on sitten kovinkin kärkkäitä ja niihin voi suhtautua ihan sellaisina. Hei, joku nosti käden ylös. Mikko, löydätkö jonkun? Mulla hävisi nyt se tästä. Joo, ei ole tällä hetkellä enää, mutta sieltä voi kysyä ihan äänelläkin. Joo, kysykää. Laittakaa. Voi samoin kommentteja kertoa jostain. Joo, mutta jos siellä tulee kenelläkään joku kysymys, minkä haluaisi esittää tai kertoa jostain, mikä on teille ollut kaikista niin kuin vaikuttavin ilmakehän ilmiö, mitä olette nähneet, niin kertokaa ihmeessä, saataisiin vähän keskustelua. Joo, olisi kiva kuulla. Millaisia juttuja te olette nähneet? Tai oliko vaikka joku tuossa, mikä mentiin nopeasti ohi, niin semmoinen, mikä jäi mietityttää, mistä haluaisitte vielä kuulla tai kysyä jotain? No joo, kuuluuko sinne päin? Kun hyvin kuuluu. No moi, joo, moi. Pertti Turunen täältä Ivalosta. No niin. Hyvää iltaa kaikille, joo. Iltaa. Sen verran haluaisin kommentoida tuossa, että tuo 2015, missä sinäkin olit kuvaamassa, niin oli todella ainutlaatuinen kokemus. Joo. Samaan aikaan oli silloin, ja sikäli mielenkiintoinen juttu oli siinä, että kaveri oli tuolla Kutturan suunnalla etelämpänä turistien kanssa ja sanoi, että että hän on kamera hajonnut, että pilvessä taivas, kuvat on punaisia. Että mitä hän tekee. Ja mä olin itse tuolla Nanguniemessä ja mulla oli sama tilanne. Wow. Mutta mä tiesin, että nyt alkaa tapahtumaan. Ja sitten kun ne pilvet lähti, niin olipa melkoinen näytelmä. Kyllä. Piti alivalottaa kovasti ja 2 kameralla kuvasin. Ja se oli ainutlaatuinen kokemus. Itse kuvannut jo filmiaikana revontulia ja digikuvia on noin 5000 revontulikuvaa, jotka on jo karsittuja ja mielenkiintoisia ilmiöitä, mitä sinäkin kerroit tuossa. Niin itse kokenut jotakin semmoisia ainutlaatuisia, mutta ei ole koskaan pystynyt niin kuin analysoimaan niitä, että onko tämä nyt kuinka poikkeuksellinen ilmiö tai ei. Mutta vuosikausia
tässä on niin helppo, kun katsoo teranssilta vaan, niin ei ole katuvaloja ei mitään, niin 5 minuuttia niin on tuossa järven jäällä. Aivan unelmapaikka. Tämä on sikäli mielenkiintoinen ja eletään kyllä aika mielenkiintoisia aikoja, täytyy myöntää, koska nämä revontulet on ollut aika voimakkaita tänäkin vuonna. Ne on ollut tosi voimakkaita ja tosiaan sen edellisen auringonpilkkusykli maksimin, niin kuin varmaan se paras pölläytys oli justiin, se oli 17.3.2015 ja tyypillisesti kevät- ja syyspäivän tasauksien aikaan syystä, joita ei ihan täysin tunneta, niin nähdään ne parhaat revontulinäytelmät ja sekin asettui sinne lähelle sitä kevätpäivän tasausta. Ja mä olin silloin itse Sahalahdella Kangasalla järven jäällä ja muistan, että kun ilta alkoi hämärtyä, eikä ollut vielä edes pimeätä, vaan taivas oli vielä niin kuin sininen siellä auringonlaskun suunnalla, niin jo siinä alkoi näkyä revontulet. Ja nyt tässä syyskuussa Lapissa tätä tapahtui useastikin, mutta sitä ennen mä en ollut koskaan muulloin nähnyt kuin justiinsa siinä päivänä 2015, että hämärä taivaalla jo revontulet. Joo, itse nyt kun on niin paljon kuvannut, niin on niin kuin tuohon tähdännyt yleensä, kun järvet on vielä sulat syksyllä. Juu. Ja sitten revontulet heijastuvat siitä niin kuin peilikuvana. Se on aika hyvän näköistä se. Ja vielä tuosta 2015 sitten tarjosin näitä kuvia, koska teen vähän niin kuin bisnestäkin. Juu. Niin eräälle yrittäjälle, niin hän sanoi, että tämä on roskaa ja tämä on mahdollista. Ei tällaisia voi olla, ei kukaan usko tätä. Ja kieltämättä nehän oli siis kameran kennohan teki ne vielä punaisemmaksi, mitä ne todellisuudessa oli, mutta se näytelmä oli kyllä ainutlaatuinen. Ja täällä pohjoisessahan me huomataan myös se, että kun on oikein kova revontulimyrsky, niin kuin sanotaan, niin silloin ne parhaat revontulet on meiltä katsoen etelässä. Näin on, näin on. Kyllä. Yleensä ne aina on täällä pohjoisessa, taikka täältäkin katsotaan niin pohjoisessa. Kyllä, se on totta ja se on raju revontulimyrskyn merkki silloin, kun se niin sanotusti sitä pohjoisnapaa ja vastaavalla tavalla etelänapaa ympäröivä revontuliovaali painuu alemmaksi matalammille leveysasteille. Ja silloin tosiaan näyttäytyy, että kun sinä katsot vaikka Ivalosta, niin se painuu tänne etelään se revontulivalo. Ja tässä tamperelainen näkee, kun se on hetken aikaa pään päällä ja painuu kohti etelää. Ja ne on tosi rajuja tilanteita. Kyllä, joo. Ja kannattaa ehkä tähdentää, että kyllä se hyvä objektiivi, laadukas objektiivi, joka on hyvin valovoimainen, niin kyllä se on yhtä lailla sen kameran kennon kanssa aika ratkaisevassa osassa. Että. Se on aivan erittäin ratkaisevassa osassa ja sitten tosiaan se itse tilanne, että kun oikein tarpeeksi kauan yrittää ja satsaa ja panostaa ja jahtaa, niin joskus tulee se kirkas tilanne, jolloin tapahtuu jotain ihan käsittämätöntä taivaalla. Ja sitten jos joku sanoo tosiaan, että tämä ei ole mahdollistakaan, niin mä en tiedä mikä olisi niin kuin hyvä vertauskuva, mutta jos joku nyt alkaa yhtäkkiä vaikka harrastaa lintupongausta tai sen pitäisi elättää vaikka itseänsä metsästämällä, niin ei se onnistu sillä, että astuu ulos ja odottaa, että heti tulee se huippujuttu. Heti ei pongaa sitä harvinaista lintua tai justiinsa jos alkaa, niin voi olla, että nälkää joutuu näkemään, jos aloittaa sen metästämisenkin niin kuin ihan nollista. Että ne huippujutut ja ne hienoimmat, kirkkaimmat, värikkäimmät vaatii myöskin siltä tilanteelta tosi paljon, eikä ne toistu läheskään joka kerta. Suurin osa revontulinäytelmistä on aika haaleita, varsinkin sanotaan nyt jossain tässä Tampereen leveysasteilla ja saati nyt tästä alaspäin vielä. Lapissa kirkkaat tulet on tavallisempia johtuen siitä revontulten syntytavasta, kun maapallon magneettikenttä ohjaa sitä aurinkotuulta kohti napoja. Mutta yhtä kaikki sijainnista riippumatta parhaat jutut tulee vaan harvoin. Ja silloin on hyvä olla hereillä ja tarkkana. Joo, itse vaikka joka vuosi lukemattomia iltoja ja öitä viettänyt, niin voi sanoa, että se on yhden käden sormella ne varsinaiset revontulimyrskyt, mitkä on tullut kohdalle. Joo. Ja vielä sen verran kiitän tässä samalla hyvästä ohjelmasta, mutta mainitsisin tuosta, että niin siinä helposti sitten kun kuvataan ja
riippuu vähän miten kameran asetukset on laitettu, mutta siinä kun tulee se myrsky, niin silloin helposti palaa puhki ne kuvat. Näin on. Eli siinä joutuu jopa alivalottaa välillä aika reilusti, jos haluaa saada sieltä ne parhaat kuvat. Kyllä. Joo, ja sitten en malta olla sanomatta niin kuin tähän liittyen, että johtuen siitä, kuinka kamerat ja digikamerat, se niiden valoherkkä kenno on kehittynyt tässä viimeisten vuosien, varsinkin viimeisen 10 vuoden aikana, on johtanut esimerkiksi omalla kohdalla siihen, että mä kuvaan hyvin niukkoja valotuksia tietyssä mielessä, matalalla isoarvolla, ja kirkastan niitä sitten jälkikäsittelyssä. Ja mä teen tämän sen takia, ettei tähdet palaisi puhki, eikä se kirkkainkaan revontuli palaisi puhki. Ja sitten jos joku kysyy, että mikä se on se ihan se raaka kuva, niin mun on hankala näyttää sitä aika tummaa kuvaa, että no se on tämmöinen. Mutta mä olisin voinut tietenkin valottaa sen paljon kirkkaammaksikin, mutta mä en halua tehdä niin, koska mä haluan pelata kaiken mahdollisen informaation niistä kuvista irti. Tässä on tämmöisiä niin kuin nyansseja ja liittyy siihen meidän pensseliin eli kameraan, eli siihen tekniseen välineeseen, jolla sitten niitä kuvia tuotetaan. Et siinä on vähän tämmöistäkin, että me eletään niin kuin eri maailmassa siinä mielessä kuin diafilmiaikaan tai filmiaikaan, mutta niin kuin sanoit, niin se on ihan totta, että tottahan sillä kameran ominaisuuksilla on iso merkitys sitten, että kuinka näyttävää kuvaa saa, varsinkin revontulista. Joo, itse sitten tuosta vielä, että joskus käytän tarkoituksella sitä suurta isolukua, koska jos haluaa saada nämä nopeat, miksikään näitä nyt sanoisi näitä säleiköitä, kun ne menee viuhuomalla ohi ja et pystyy tallentamaan, siinä pitää, jos sulla on hiukan pidempi valotusaika, muutamankaan sekunnin, niin se menee heti ohi. Jos haluaa saada ikään kuin terävänä nämä tämmöiset, miksi nyt sanoisit näitä säleikköjä, mitkä menee niin kuin olet nähnyt monta kertaa. Niin. Kyllä erilaiset revontulimuodot, ne voi todella elää hätkähdyttävän nopeasti taivaalla, ja mitä lyhyempi valotusaika, niin sen paremmin ne sitten pysähtyy siihen kuvaan. Se on ihan totta. Selvä, joo, kiitos vielä hyvästä ohjelmasta. Kiitos paljon ja kiitos hyvästä kommentista ja kysymyksestä. Tuleeko kellekään muulle mieleen jotain tapausta, minkä olette nähnyt? Mä tiedän, että täällä on kokeneita harrastajia linjoilla, että kysykää nyt rohkeasti vaan, tai kertokaa jostain hienosta jutusta, minkä olette havainnut. Jos tulee mieleen joku. Itsellä ehkä, kun tuolla luonnossa on liikkunut, niin semmoisia hienoja on ollut heijastussateenkaari, joka on ollut yllättävää, että siinä on Inarijärvellä sitten niin näkynytkin semmoinen V-kirjain siitä sateenkaaresta siellä yllättäen, mitä ei ole jotenkin koskaan tullut aiemmin eteen, niin se on ollut hyvin näyttävä. Ja joskus on tapahtunut semmoinen, että on vähän hämärällä niin joku isompi järvi heijastunut, että tulee auringon säde, itse on niin kuin pilvien alla, tulee aurinko, joka heijastuu järvestä ja tulee sinne pilvien alapinnalle, niin se on hyvin erikoisen näköinen siellä, kun niin kuin sä oot pilvikerroksen alla, mutta se on tullut pienessä kulmassa ja siellä on iso alue pilven niin kuin alareunalla, joka on sitä heijastuksen valaisemaa. Ne on tosi upeita hetkiä. Se heijastussateenkaari, vaikka eletään tuhansien järvien maassa, missä usein aurinko pääsee järven pinnasta heijastumaan, niin se on silti tosi harvinainen ilmiö, koska sen järven pinnan pitää olla tosi tyyni, että se auringon kuvajainen siitä veden pinnasta synnyttäisi oman sateenkaarensa, eli tämän niin sanotun heijastussateenkaaren. Ja jos sellaisen pääsee näkemään, niin voi kyllä, se on pullakahvien paikka, se on juhlatilanne, kun semmoisen pääsee näkemään. Ja samaten tosiaan nämä, kun pilvien alapinta valaistuu, kun järven pinnasta heijastuu valo, niin se voi tehdä tosi upeita dramaattisia efektejä. Ja panitko merkille siinä omassa havainnossa, että se oli punertavampaa se valo siellä pilven alapinnalla, kuin mitä ehkä se vallitseva maisemavalo? Joo, ja se johtuu siitä, että se valo on kulkenut aika pitkän matkaa, varsinkin tämän ilmakehän tiheimmän alaosan läpi, ja siitä on sironnut paljon niitä sinisiä aallonpituuksia pois.
niin se on hyvin punertavaa sitten verrattuna siihen vallitsevaan valoon, se valo, mikä heijastuu sieltä pilven alapinnasta. Siinä näkyy vähän niin kuin auringonlaskun värejä pikkusen etuajassa. Kyllä vaan. Joo, tuleeko vielä kysymyksiä, kommentteja, kokemuksia? Jos ei tule, niin kiitetään paljon Jaria. Tässä on vierähtänyt 2 tuntia aika nopeasti ja monenlaista keskusteltu ja erilaisia näkemyksiä ja näin, että tämä tulee sitten katsottavaksi YouTubesta hieman editoituna, niin tässä sanotaan kuukauden sisällä. Mutta kiitoksia Jari paljon, ja tämä Jarin kirja löytyy tosiaan tiedot siellä tapahtuman kuvauksessa ja myös varmasti monissa kirjastoissa on niin lainattavissa, että tosiaan tämmöinen kirja se on, ja sitten niin tämän lisäksi ehkä semmoinen toinen ilmakehäilmiökirja on tämä Minnertin niin maiseman valot ja värit, että näillä 2 kirjalla pääsee jo hyvin pitkälle niissä ilmiöissä, mitkä tosiaan niin on. Että tämä on tämmöinen vanhempi kirja, jonka on Ursa julkaissut joskus kauan sitten, niin tätä löytyy kirjastoista. Se on hieno kirja tuo Minnertin kirja, että siihen myös kannattaa ilman muuta tutustua. Minulla sattuu olemaan siitä semmoinen englanninkielinen painos, mikä on julkaistu aikanaan Brittien saarella, ja siihen on kansikuva laitettu sateenkaari ja siinä on värit lipsahtanut päinvastaiseen järjestykseen kuin pitäisi, että se on ihan hauska tämmöinen keräilykappale. Mutta joo. Kiitos paljon, kiitos tästä kutsusta. Tämä on aina suuri ilo ja hauskaa päästä puhumaan näistä aiheista. Ja tosiaan, jos teille tulee jotain mieleen, niin minut tavoittaa vaikka tosiaan Instagramin kautta ja voidaan siellä palata näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Moi moi.